Näinkö mä online tän? Harkistahk. Mä teettelin juok. Joo. Ei muka teettele mihki. Ei voi niekalka leikit. No aina täällä. Täältä pad. Mä näp joka teettit. Tää on online. Kakkankos leikit. Yes. Uudena tiihtorhommukset. No tältä pad. Tätä oli musta hipad. Mä vain houtan tehdä ahpoupan. Just te vaattiin suhta uutana ahpoupan. No niin. Teemmekö sahtana olikin? Tää ei mä oon controller. Game start. Missä gets options? Gets options täällä. Option. Oj, det går ner det. Det är så mycket ger makka vatten suhta. Manna vahko spelen. Täällä gei jo nie. Mitä nie. Mä tuosta pitää tietää. No aika missä mun sen päällekin vähän spittistä. Mus vaarakaa päällekin vähän. Ja kosa mus näin. Manna vaikka musin chatti vähän, oli vähän suhtaminen, kun mä spelen Chun-Li. Tää mä menin spela Rui. Manna vaikka aina siitä. Lohkalta vaikka ties kuinka speli. Mä var ekan. Just det. Mä tiedän, että se kombinaation. Ui! Mutta tältä källä vissaan nuu. Näitä nuu. Tää muissa takkar, okei. Takka, kun maakkaan säihit. Tää muissa saat vielä lisää, että mä nyt laispella lohpi. Ne oot vähän. Ja mä saatan säihin, mä nimellä kärkäämme lohkot. Ei lisää kun mannaa vahkoa. Ui, joudun taivamaan mun nippu. Niin okei. Mä lämmän koronan jäämiä mennään hommiksi. Mä jäämän. Joo. Hei lipi joo. Borek. Mun vain chatteli mun vähän suhtan mannaa vahkoa, kun mä in mahtani kombinationit. No mä kallan nää tahkan kestään, kun mä kan tahkata aina. Laga niin, jo täällä. Oja, jaha. Oja, mä tuon teet niin. No mun se takkar. Street Fighter The Gassa. Vaikka me puhuttiin, että mä en tarvitse kuulostaa pilintä spela, mutta siellä Gassa. Ja keten täällä on siltä perä kaassa, mutta liian kirjeä näin. Tää kirjeä, varis kirjeä. Kosvistat kombinationet. Ja tää on meidän, mä näkästän, mä mennä Rui-spellä. Mä ootakaan alkaa, mä kähtsät. Kun mä suomakilli, kun mä se heilipiili kähtsää, mä saattaan suomakilli vai Rui. Kietien niitä mukaan minä. Ken. Gui Blanca. Edmonton täällä. Tässä pitää kirjeä. Tulipallo. Tai mä kätän tällä tollas pappaa. Mä kohta katahkaan.
Ei mä kyllä alma tullut. Musta ei tullut jo. Vart näillä tulipaa. Mulla on suomakielellä instruktioni tällä lohkoa. Mä täällä. Vart nuone lyön reutiin. Ja aine pehti miäpä tahpua. Tulipallo, joka naataa kottalle. Paina ristojainta. Paino ristojanta. Ja tuulna kaiken tästä suomakin. Vaikkei, muista täällä. Suomakilli lähtee tällä. Täällä on tällä kombinationat. Kimistä mahtaa, että suomakilli lohkoit. Tule. Ja voi sähkökin sanoa sen tuulen. Yeah. Tulipallo. Mä kannan tulipallo tahka. Tää tollospappa tahka. Tää Hadouken vai mii tuulen tässä kannan. Tuu mä täälläkin lohkoa tässä. Vart täällä. Mä vertin kalta ruokille lonoi vai. Täällä on Jaha, okei, jaha. Tää mä tiedän styrknappen tälle painaa joka mietelle valle. Joo. Tää mä vielä semmoista kähtä. Mä kan tehdä vuulus. Ne vitnjo vuulus ja olgspelle tehdä ofta soroman puolella. Tää pitsään tulipallo. Väimä slaakan adsa tehtä. Kee! Tuulena! Täältä halkki. Kee, tämä alkaa mahtina sitten. Ui, verran mudetti. Noin. Oja, tiedä, mä kalli meni. Oho! Niinkä, me maltahkin. Jaa. Tää oli olla vaan tässä, kun ei mahtaa laittaa. Kee! Oh yeah! Meitä moiska teetten, tuli joka mä teetten, joo. Tuulen niin. Tai voiko mä tämän tien takaa? Tulipallo, suomakilli. Mä juikkin tuohke. Anna mulle nyt tulipallo. Ota vähän. Kee! Ojata hommaa, mä parkkaa tekkaria. Tuulen ja rohkai. Jälki muu vaiveke söskat. Mä pesänkö mii rohotako jokke? Ja mä näen tuohka tän tulipallon. Tuulena juo. Tuulena tulipallo. Roi hui. Oi mä äkki naakit saalle suomakilli. Nuka tahkaa voi tuulen. Oi äkki pizzan tulipallo. Vottaa mikä me kuuntelit. Kolmitään vainet. Meitä lohkaa. Itse minun nyykki tuohka maniskuulit. Paikalle pizzan tulipallo. Voi tuulen! Oi tää! Tuulen! Voi tuulen! Niin. Voi tuulen! Mä arven tää huikka Hadouken tää huikkaa, mutta no mielestä sulle että kun tuulen. Mitä hökköi teette, takkai. Jaha. Ja pajas kuuli joka sormallin. Niin. Okei. Tuulen. Okei.
Lätkeli mies tilallekin oikein voi tullena pitää. Voi tullena. Käy valtavuus vaan vähän kehekkä. Vanna vastaako tullena huijakin. Tätäkin hommaa mieleen ihan parkkana. Ei tullena jo. Kato vain milloin karat neuvotella harjalla. Kato taffa Japanista itkii arvenkin mulle. Ui, tullut. Jää. Koska se mikä muu se... Heille pii isoit dihti, että mua kamahtan reknasta niin Japankin. Ichi, san, shi, go, rock, such, hach, kyu, yu. Joka tekee, että liian semmoista. Voin kukääkään harjallan karat. Vaimus kaarella ne on Stockholmiin. Ja millä ei mä tuolta riita oli hirveästi. Kahteen höltä. Södermaalla men toppe. Laiman näihin tuolla täällä plattaa, niin se vähän saihalla tei muu. Ihan mahtana. Tuolna. Ai, mitä? Okei, oi. Tuulena jo. Juhachi. Junana. Yoruku. Tämä hiljaisesti tehty, tämä Japanan reknasten, tämä hilnu vattis. Ja ehkä ne vain itse taloin hakkita ja mielegä. Tuulen alta pas kotiin mu. Purre äkbärissät. Ottalle ich ni san shi go rock. Ich ni san shi go rock sich hach kyu you. You ole logia. Näitä me ehkä tälle you itchi. Tällä vain että aktan blokkai. Näitä tällä rock ei kuhta. You rock tällä vain että kuhtan blokkai. Joo, tänään tälläkin, tällä vainnaankin. Tuulena. Tonalla tälläkin rikte, mahtanut vähän japan kielä. Ja vainnaankin. Joo. Itch ni san shi gorok, sitch le djeza. Joo sitch, tällä vain, että djezan blokkaa. Tuulena. Niin, okei. Okei. Oja, tuonne Anne, joo, tänne niitä mahtakan japan kielä. Tulen, kun se ehkä niin mun ei. Kohta franska kyllä, kato se. Je un compte. Oja, tälleen vihtalo. Ai por Dios. Mutta arven hilpi on mattusrekneistä kauhtin luokkai ratsa ja vemmet. Ei. Oikeesti. Mutta mahpa tietää, että kombinationen. Joo. Oi tuule. No se. Ja kun millä mä karats tällä kaikkea mä alekin, millä mä lohko outo kaikki mä täli kamaite vain te minä haluan valmas torrat. Kaamalla vain te torrat.
kun Suomesta ei kamaa, ettei teille kaikkea liikkeen valmassa. Tuulena, sähkötynkä. Tehkee! Vaikka mä muistan ehkä, kosta mulla tahkana mun karatekirja. Kosta takakaan leikit. Tää on mun karatekirja, koska visst että kombinationet, karate-kombinationet. Kingeeri, tämä on kin vain tällä hartsikaski. Tällä huostas me touhpo kaka karattele kingeeri. Jee, Kuules kuks kiehti. Jee. Tuulen. Jee. Tuulen jo. Joo, mä annan ne manskuuli tässä sudse. Mä vain tämän vatska haskanalla, vain tässä välttämättä kuks jolkki ja kieltä meikkunnet. Meikkunnet jäädä paljon. Olemme silektä kerkka. Vähän heikkaa, mäkin valtaan sus. Ikmannen on tehdä paljon. Jee. Okei. Ja! Nee! Tänne voi tullena tiedät, kun minä jo spelaa med mustriimen tällä hommalla. Mutta no vaatteet, että tästä just tänne den blankana kukskiedät. Tässä tekkare, tää on eloinen hyvä. Käy mihin nyikät. Tuulen. Joka nyiknalla joka tietysti nopeas nuo. Anekdoot. Ja just det. Tuulen. Kun spelan tänne ruiin, tuli hujallekin tällä guillolamaa vasta. I rui, mutta sun liitä niitä. Det var läckert. Round 2, fight! Nee! Anekdoot. Ei tarvi niin anekdoot. Yeah. Ja! Ja mahtaa titta punish. Lägga tätä heilipillä tätä bäckan sanne mikä ei kun spelta lähti. Jaissa mä jahkunut sen voita. Niin mä lenke. Tuulen. Tuulen. Tätä anekdootteja alkaa muita luutteet. Mieli tuulen. Nämä on voittanut. Mä kysin mielenki täällä vain rääkki niilläs sonni nutti. Hieman nämä tätä. Niin, te. Ja niille se perissä hyvä saihtaa läkkäri houtava aina. Onko Larven heilipiä kalli tehtää yleisesti?
Mä puolesta lette kun ei spelet. Let's go regaan kun pohtus kai mä tean vielä ja abba kyllä vissa spelen. Tätä anekdootti mun juttu ladda. Yeah. Okei. Det är min rohka. Yeah. Bitsa ofta tuulen mannat. Yeah. Anekdoot on mä kyllä vähän. Joo, vaikka vi sakti väl. Det min sahti, det min kun das kaskan min sahti suomakin lohkoitin lite. Bitsa ofta tuulen mannat. Tuulen. Kiso. Tuulen anekdootta, kakko ei muita just. Oi, mä ei tiedä muita. Ska tiedä muita lagan anekdootta. Nee, ei min juhi knalaa nuot. Ja vaikka meistä arvin, hardcore gamer. Hardcore gamer. Tuo kyllä sihkarispelän Civilization Golomo. Tässä kun että nokoi. Nohkaa kasketillit, moi en tiedä. Round 1, fight! Fight! Komaitte! Vitsi vettät minne. Mä muistakin, että voi näin aikaa pelit karate-hommat. Mä tahkin te karaa, mä muistin mietin homman. Mä en muista mitä senseijä. Senseijä kallata hiltä sitä silnualla klaata. Tältä Xi'an, just det. Tai min Xi'an laavialta. Tämä storia alle misi ruohan. Kaani maata Xi'ana mä en min ruohan akta. Ja Dolph Lundgren tällä lauin harjalla sen karate kuin harjalla. Mä olen tappi Dolph Lundgren manna vuoda doijun leimasen. Dojo, tappi tiedä Dolph Lundgren kouvat. Mitsa uhta tuulina. Yeah. Tää selväinti ei sisäinen saahti manga, niin ei tuko holtaikko saahti ne manjalaga pitsa hui manga. Tästä olet joka karvi Ouluman kolmokombinaasuunnat. Tässä tuli pallo, että voi tulla, niin voin pian mannat. Tiet voi tulla, tällä tuli pallo suomakin. Tuulena jo. Missä vai altuutti min lohkoa suomakin hiitte kombinaasuun, just. Lohpien pahtoloma outomin kaka lohko suomakin. Round 3, fight! Hadouken! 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 Nee! Hadouken! Mä tee! Hadouken! Pizza velofta, nee! Hadouken! Tuulen. Ida mä haittan jää. Miksi just nyt sen kokkoa tiellä? Kaikki ikinä olla. Yeah. Okei. Jaa! Jopa rähkeen. Tää mikä käy suomakin lohkottelit maailmaan. Blankka la rui. Tässä se on. No niin. Paina ristio jainta kaka vuulus ja kurvapellai. Jatkuvassa liikessä ja painaa mitä tahansa iskunappia tai näppäintä. Joo, nuota lokkoja. Niin, joka tietysti kapoot nolla. Tai voi antaa Ivan joka äsken tie.
Lekaa pottaville, joka tullut. Saita muistin japanlaista tohkaan, mutta oikein kiinni. Mä oon muistin kostella tahkaan. Niin, joka tietysti joka pohti niin alla. Onko sinä olet siellä? Niin. Oi, tästä näillä voi tuulen. Oi, täällä se molma häntä, voi leko? Sorkka, en mä voi ajattelin. Jee. Pien vasta tuulen. Kets tiedä, niin. Tuulena joo! Mutta mä vähän antakas mä vähän seehkaa ennen kuin suomaa kombinaasun nykyn. Tai näppäintä mokkan teatteri. Mä etsin tahkarifte miltä. Joo, mä oon aika jorkkia, niin just. Tai mä aika kähtseli täällä. Muistin mitä tai näppäin tällä. Muistin kähtseli. Niin, mutta... Ei tuulena jo. Vai mä mahtan ei tekään tahkaa, ne jorkkia sit. Voin vielä tekti, en kohta kaka tahkat. Niin. Tuulena. Tuulena. Kohta lei. Mä rikti mieltä suomen kielä. Oja tietysti kaka, jaha. Uulus niin, okei. Aippa sormiksi. Te minkä ähtsi tältä. Toi mikä sitten tuulena pitää tältiin olemaan. Tuulena. Ei. Muka sinun huahpa melti hetää kombinaasun nyt? Vai kaka niin, jaha. Vai te tahkaa niin, okei. Joo, täällä vaikka joo heilipi, vaikka on lohkaa suomakillia spelmaanoa, että on itse... Ille koko internetin aika lohkaa, että saattaa manna Google Translate tietysti jorkolit. Tästä on verran plaatesti, mä ajattelin kuulin, mä ajattelin sitten mä kuulin, että... Joo. Mä pian voi tulena olla, vaikka vieti. Ojaa. Jee. Sillä lailla tietysti. Jaa! Mä tiedän, että on kalkees nujikt. Kavuulus, niin, jorkkiesta, okei. Tämä on ihan alkaa näin jorkkiesti, niin että kun tähtee kentahkaan. Mä kannaa ken ja ruiden semlaakan hommakin. Tuulena. Jee. Nee. Ja vielä ofta on tästä juotsta justiinsa. Nee, i. Tunnilla mä näin tätä. Tiedä mä tahki, tiedä mihin kalkin neski tahka. Jää, mä vuitan, kei? Jaha, joo. Tämä on taas lohka suomekilli. Sangief, syntymäikä. Rikaan, kasteli rikaan. Niin lohka tää. Rui, syntymäikä tälle rikaan. Oja.
Tää on niin sähti. Kohmin kakkaa minkä tahka. No. Ei. Ei. Ja. Itse voi porraa ikille, mä tän harjalle te kombinaation. Mihin tahka näämin. Nakoi tuo tuukouto kaiken ohkaa. Nakoi komin. Ja just kerken. Tuulena mä olen jähpi. Tämä on suora kopio kuuluisan wrestlerin Mike Haggarin. Edmond Honda. Mestari Sheng Long oppilas. Jaha, mis? Nee, wat vähän kukkeli. Nee. Tää on meikä kilalahkaa peissä pohtit. Misi hirmaa vaatteessa vuohtu kuulla tänne. Nee. Pitsätys siihen tarvitko ahpahta laittaa. Mietä lekeä. Paina ristojainta ja jatkuvassa liikessä ja paina mitä tahansa iskunappia tai näppäintä. No niin. Tai mitä tehtiin? Ke? Mahtenko, mutta kes kukin? Mukin lennan tähtsä. Tää on min sähti vasta. Oja, tää jää miten ja näin. Jaha. Me vuihti miten uudesti, jaha. No niin. Mestari Sheng Longin oppilas, josta on kehittynyt täisverinen taistelija. Hän on omistanut koko elämänsä taitojensa hoimisen ja on hylännyt kaiken muun. Ruilla ei ole kotia. Ruilla ei ole kotia. Tämä merkitsee, että hiil ruhta. Tehtäkää suen hiil ruhta. Kuulen. Oli vassa joje. Yeah. Mä ei tapittu sit se. Tee muista ahki teemme mua. Imahtan. Nie. Jätin pitää tulena mannat. Iikoin. Joo, kotin tie first try. Tää iltaa voi nutaa ja. Nähkä mannan pääräkä mä spellen 3 timmaa. Nyt se mun kähtilit se vähän kallaana tällä. Mä teillä mun siltä kirjaa. Mä mahtan ne kombinaasumniit. Tuulena. Niete. Niete. Ei tullut kuin kärkä. Tuulena kuin kärkän. Tuulena juo. Tää oli hirmaa njujikko. Onko sinne meiltä nuppin vahvan alamalatsi? No niin. Ota vähän. Niin. Täällä, millä imme. Ruilla ei ole kotia. Tai miektä hilruftu. Kuulus niin, ja te.
Ja te sahtaa tien, okei. Tällä pyörremyrsky potku. Tämä nyt kähtää, kun tulee. Ei, verrat. Yeah. Kee! Ja tein pitää ottaa tullena mannet. Tullena jo. Yeah. Oja, tää rihpokin vallaan, niin ennen vastassa on nyt. Jaha. Joo, tää oli hirveä, mutta kun kuhkaa paraka, kun tän achievement saatin tän. Ilkäsin kärkän, tietysti pajas kuuluu. Ilarraks tietysti tulen. Tulen. Yeah. Niin. Yeah. Joten pitää tulla. Tuulena jo. Ja musi hirveä paraka vaatis tän achievement. Kolmidahkat kombinaationa manjana, kun teette Nintendo saatiin mun jää 5. Suomakin. Kullomalla on suomakin streamat. Yeah. Yeah. Mä just muuta pian tässä vikkaan juikpat, ja mä saatan tietysti. Oi, tiedä mä tahkin, tiedä mä... Ei! Tiedätkö, legistä mä jahkan, kun tää lohkaat, että erikoisliikettä. Kun on lohkaa se piirtää, pitää muistelua just, että tiedätte, kun on leikki täällä tiedätte. John Lee, että tekkääkin juikku. John Lee oli hyppyä tytö. Mä jahkan tätä saalle, no. Jääs huikuks kieltä. Kohta kakkakin. No. Tee! Mä pitsin tullena johtaa. Minä haltiin olemaan mun lahkaa, mä pitsin tullena ennen. Okei. Kohtaan mä täällä mä kakkan. Ii, tee! Tätä mä pidän miltä just kun tuotsi tätä hodda tekkaara, niin ii, tulla. Jee, tee! Tuulena pitää johti, kun alkaa pohtiin alaa. Miemin palaksti tuohon, noin. Oja. Jee, kee! Ei pitää johti tuulena vielä mennä, niin sai tajaa. Jäämme mettä tahkaan. Häh? Oja, mä voitan. Häh? Tässä niillä nohkon häggäke, teillä hiimas. Tässä on vähän häggäke nohkon. Jee. Jee. Oi aikenoko, jaha. Minua homma. Tuolla kun spellan tai homma huuta, kui tiedä. Tuulena. Juutana bioi. Tuulena. Tuulena jo. Muita tietysti pajas kuuli kalkan, niin
Jorro ja aimmo aika jorro niin hirveästi. Ja tahka. Tuulla niekan ei mahta. Tiesi nyt solohomma, mikä täällä on atsan. Yeah. Okei. Tää! Okei. Klötsää. Mie klötsillä saamikilli ja suomakilli. Katson, musta itse jaktaa särmää tuolla. Tämä muin killalla vaalikeet ja ormet. Vaan mä oon vähän seihkainen, kun se just tää. Mutta mulla on saatan parasta TV-lok tässä Bertnalla. Täällä just tätä aikaa tää. Oinko TV-rauta? Ei oinu kaamassa. Parasta TV-saatan loktiin ja se mulla on vähän seihkainen, kun se kun mä se direktötiä. Balrog! No niin. Jäin pitää tulla johtiin, niin. Tää tuon tuossa käyttää toppuit. Teholmai. Lalkit. Tullena pitää johti. Tuli pallo. No kata kohta sivua. Tää on oikein. Aina vetkö ei rissä vet fuksee joten kaamari jätän voi. Tullena. Nee, jätä ofta tullena pitää johti. Nee. Tuulena Balrogga. Elikkä mä haluaisin olla niitä posseilu sua, kun Balrogga pooti. Mä oon vaellut niin kähtänyt storaa kahtaa. Mä jahkan, kun mä olen voi aina työtellä Mike Tysonahan, mitä olemaan. Tää mä olen niitä posseilu sulla. Musta 3 bossa. Joo, joo. Joo, täällä... Joo, täällä bossat. Nyt vistä raanasta puolilleen tilit. Minä haluan tää olla, mä en lahka. Tuulinen poivas lahka. Ei. Tuulena. Nie, johto tuulena. Siinä kerkka tuulena pitää johtui. Vain tää oli vain taas vain muistelusta hommikis. Vain tän olemaan nammali alkkorainko puolia Nintendo-spelä nammali Mike Bison. Mutta tässä on molosata nämä. Niin. Tänko Mike Tyson vaitali. Ja tää Mike Tyson, tähän mä jatsin tän olemaankin reftemelteli alkkoraien tähtee maimuspossa. Sunammali Balrogi. Yes! Balrogli on maimusbossa nämä. Maimusoloma. No täältä maimusoloma nämä on Mike Bison. Nyt mainuskuulija pitää tulena. Nie. Iba ilalahka. Likkanalla. Ilaarraks tietysti tuulena. Nie. Nie. Okei. Joo. Teemo äsken Mike Bison. Tänä original Mike Bison. Oja.
Yeah. Just näin kaikki, just. No kuinka maattaa. In. Time over. Imodin täällä nukalle tukkaa vain, että kielä makkar possamus tälle. Spine, ei kakkaan spine. Vega. No niin. Nyykkä manjus. Ui, oli jotain, okei. Onks vielä tuhtaan niitä nippaita? Ei romotettaan, tuulen. Hinkääkää meikkitahkat. Kostan golden nugget man oi no toppe. Vai kun oli pallrokka voit spela, mä tälli golden nugget. Jaha. Tuulen kalki just det. I. Kerken vähän. No vähän ei heikkä kerken sun suotsut. Olet ei vaan tiedä maska kun vuihti. Ja niin. Thank you for a gorgeous time. No, loko. Mitä kaapalei? Tää mitä tää vain koetaan pohtaa tässä juiknota. Tässä nyt huiporrettu voi tulla, jos mä kerkkaan sinne pitää johti. No. Just det. Tuulena. Ja mä enkä... Mä kun pian voi tuulena tähän juikkaan, mä katsin kerran tietysti pajaskuun. Tämä mä kerkkaan. Niin, ei. Tatiikas tahkana, kun mä kalkin tahkana. Niin, ei. Yeah. Oja! Muka nemän näitä tahkaa. Yeah. Ei, kun olet justikas. Ei! Mietin siimaa siinä. No niin. Freistaa mä nyt litski toppe pajalislohko. Eli porukaakin oppi kuarina, eli vähän liikkunta se vähän kun... Just tiedä, kun kerkka tietysti pajaskuulina pohtaa. Niin. Niin. Mä nyt nahpaat hetsää, kun minä sun niin. Mä alvaaks sitä hommain. Tai mä nyt hetsää, että kenen nahpaat. Okei, no joo. Mitä tässä lohkaa? Joudun naapuun, mitä mun. Okei, no joo, ei jääpun.
Meitä lohkaa, kun niitä tahkaa lohkaa. Tatsumaki-sen puikkuaku. Kwa. Kwa. Jaakku tällä joo. Teille Jaakku. Tällä Jaakkulle vain tietysti. Millä Jaakku, mien tälle? Me tomia mahtaa heili pienen japanska ja saittaa muita Jaakku, mien tälle. Tatsumaki-sen puu Jaakku. Sama kuin pen... Tatsumaki-sen Jaakku. No lohkaa. No joo, me tietää tältä näin. Jaa. Missä on nappa kähtäni? Kombinaatio. Antakas. Mä liitän Tornado Whirlwind Rig. Oh ja, näillä båda går för mig. Tuulen. Tämmönen jää aika poinaa lahkaa. Ja. Tatsumaki-sen Jaakku. Jaakko. Mielekin Jaakko, kun minä harjoin. Missä on joku Jaakko? Giakko. Täällä on nyt reverse. Joo, mielekin. Giakko Gedanbarai. Kan Gedanbarai ja blockeringen tahkaa loppukuuli. Just nuolet. Giakko, joo. Teillä on taas Giakko. Mutta Giakko täällä on nyt reverse. Geht's da? No joten me tiedätte täällä Tornado tulen jalkaan. Tornado tulen jalkaan. Mä sanon suomakille, että ei nyt suomakille, kun nyt voi tehdä. Niin orsa tuostamme. Veikariehpua. Niin. Tuulena juo. Tornado tulen jalkaan. Muin rektä mahtaa. Tämä ei saa alkeen viikki. Mä taas olen täällä, mä voisin jokin te kombinaisuuden käytit. Tuossa mä näin pirraa ja... Tuulenne. Teema iso pirki. Joo. Nää nupuorimana ja huostais hommit. Moja, kun tiedät sitä katsotaan nuppia. Tornado tulen jalkaa tänammalle somakillin oloko pyörremyrsky potku. Ja katen voi tulena pitkälle tulipallo. Joo, ja päällenkäännys pitää sitä ilmeä eikä. No niin. Kom äsken mä koin tätä uudestaan. Just niin.
Voidaan nyt knalla. Ei. Pystytkö täytyy mennessä? Ei! Manen! Yeah. Ei, tuolen jo. Kase. Kohtan kaseka tätsät. Kaseo. Kase. Mikä Harjamäen vammalle. Yeah. Yeah. Tuulenna. Mä en tei toimi teko. Yeah. Inkärkan. Vuulus outtus ja toromat. Mietälle jooret. Kun uutahkaa. Takalla tähtee lohi kärmeisku. Joora hotne tällä on musikirje. Mä on suomakilli aina lohkoa taas. Jalkapallo, mä mahtaan tahkaa. Mutta jalkapallo tänä mä ei tahkata. Ilman jalkapallo oli tulipallo. Kää nyikkus jalkapat. Mä en tee. Mä en tiedä, kun minä sun niin alamat sulla. Mä en tehi. Esko mun pirkin huipuja, kun mä en tahkan, kun minä sun. Niin. Mä en taholla, mä inu. Ja mä tiedän, mä huomaan heilipiä jalkapallolle pabbatsekta. Vai huihti ihan. Okei, time over, just. Okei. Mä huomaan jalkapallolle pabbatsekta, joo. Tää oli tulipallo. Ui, mä kyllä nyt näytteli puolella. Nää toi mies kuivuista talahti. Ei! No mä tiedän, että spelar vuostasrunda tahi och jag då tietää tätä heilipiä. Japan kielellä kalmahtaa, mutta suomen kielellä kalihi. Tulipallo, tuli vain tollo. Pallo, spappa, ballo. Jorbo tinka vain. Ui. Ja koko ajan kun pohtaa lahka, ja kasahtaa tahka, niin voi tuulenna pizza mun johti. Just lähtee vähän väärässä. Inkärkän tietysti. Inkärkän melkein tietysti. Tuulenna juo. Nuo vert heilipi. Joka iä huistuu sitä liuosta saahta just. Kun pohtaa lahkaa tätä aiemmin, että tuulenna tinkaa. Muhikolle joke vähän kuklispitsa, nyt kun se patsa ja rohkaa. Just kunkiin tuulenna.
Tuliko niitä tahkaa? Nie. Tämä on pian tullut. Nie. Ei tähänkin tänne. Tuulen, eikä pisan, vaikka vähän. Mä kan tietysti ehkä tän tuulena pizza johti. Just det. Okei, mä ootsun kai suus valolla. Mä läsken näköinen aktikodit ennen vega. Ja muskalle juoren näitä takkar, näitä on kertille takkar, okei. Elektorn med på gående grejer, någon munni boost i takkar. Det syns inte spela sista, syns det där hela kirja. Ei. Nie. Mikä mahti taimit tänne. Tiedä mä takin kombinaisuuden, mä en tiedä, mitä mä tiedän. Ei tiedä, mä kalli efter miltä. Tuulaan täällä kianjan taatsa, just det. Mä kan tuoda. Ei. Mä kan tuulena kärkä tahkat. Mä ajattelin nuu lahkaa, mä vähän doblin juikt. Tuulen tuo ei mä kuule lahkaa. Ja tämä on verran uollogit. Ja just det. Det. Tiedä mitä kombinaation olisi tuulen. Ja tän ollaan patsi läpä nyihkuakin. Lähtele. Lekus suoma. Mä ajattelin suomakilli, kun mä itse näen suomakilla kommentaara. Hei lipi. Että liittyy ketun pormuusa. Tuu sit vaikka näitä takkaa kirjeli ehkä. Tää suomakilli lohko, mihin mä tajan. Nyt ole tulipallo. No niin. Ja nyt se on lohi-kärmiesku. Yeah. Eikö mahti taimit nyt? Se. Mä annan kertomaan pesin tuossa Balrogausta. Teillä on se Chun-Li. Ja tämä haatsani paljon kuhkaa pesin Balrogausta. Tämä on kallu pesin Balrogausta raatsa paljon jotain. Ja aktiivallinen kun on tää. Eikä sitä aktiivallinen heistä. Tuulen. Alapa pohti. Niin. Vitsi nuppia on just kun tuot sitä eikä nyikti. Ei. Tuulenna jo. Livattis. Komin äsken takaisin, kun mä näin nupuorit. Nyt vielä mä uolluakin olla säikkiä. Joo. Kähtsit tampas. Mä näin vasta kun kombinaasuunni kun taatsa, että mä näin vähän heijö. Aika kombinaasuunni tahkata haatsana vähän tahkat. Ja te vain kärkätä halma ja kärkää juiknalla. Ja vain juiknu tuulena kuhkaasta veikaa. Aika kuhke, mitsin saatin tahkatan tuulena pitää johti. Niin. Niin. Äkkiä stanja taatsit.
Ja tätä lihkaa valtaa mun veikko mä sudzi nietis. Kenen ne lahkalet sen kontiesu? Tuulna jo. Tai mi tiehti vähän ääntä. Tuohto aina toi muihin vuoris niin tahkaa. Ja tämä on juuri rohkaa. Ei, ilalla. Niin. Ei, tuolena jo. Tuulen. Muhtien teatella niille tsifton ilarrat. Ja mä kerkkaan tsesti, kun kerkkaan tsesti ei mä pohtan olla. Just. Ei niitä syövän tahka. Niin, vähän vuodet, kun tiedän. Tänne i. Niin. Kuulen. Tää oli muu kontti. Ei! Tää oli nielahkaa! Tuolna jo! Eikä tällä kun World of Warcraft, mä saattaa tekee Poison Arrow, että vähän kun jammaa susta heikka, niin aiknalla. Tää oli suibodlis, musta nyt tsekkaa. Ei, ilarra. Tilborista alkaa niin juikko. Mä saatan ei. Ei tuulena jo. Sama kuin englanninkin sanotaan Per Jones. Ja Per Jones tuli vähän vuohkaisen kun nämä kuin Per Joseph. Per Jose. Mun se vain hakti kun mä spelin Xbox. Teillä mun se huostas Xboxia. Teillä mun se Xbox Live ID oli Per Jose. Mun mä vailut nää makset, että mä oon pännä, että mulla on norra tahka. Tai mun on mä Xbox, näillä tosi Per Josef. Mä tiedän, että mun somaa. Yeah! Kuulen. Mä en tahma näin heijoit. Mikä kun mä olen surempia. Mä en vielä vahva, niin tehdä kombinaisuuden halmalla. Mä tiedänkään mahtalle, kun mun kotoa tiedä. Mun mahti vaan, että ei rektalmaa, että se.
Jaa! Tuulenne. Tuulenne jo, te voisin kottalle. Päiväkolla kiito. Heli piiko riuta, ei pitäisi perho se. Niin, tee. Round one, fight! Hadouken! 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 Just. Yeah. Hadouken! Hadouken! Shoryuken! Aliat. Hadouken, tämä on niin pirkä Hadoukinin. Det är för hui bori taimet. Det är inte pirkä fubista, det är pirkä Hadouken, men hui bori taimet. Hadouken! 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 Nää mä en kuin niekö mennään tahkaan. Tuulen puoliva sillä lahkaa. Vattalle, eli pimosta. Pisana. Ei, ilan rapitsen Hadoukkina. Tuulen jo. Torneido tuleen jalkaa. Det är jag på fotboll. Det var inte så när saittaa. Mui noru vilkna kuantan tahka. Täällä on huivalle juikta lähtee veega. Min kehtseli fubissa. Okei. Ai nyt pääset jäi vatan. Okei, no joo. No min kehtselit. Nyt alkoi tokkaraman i. Niin. Ja! Mutta se bara lihka kun kerkinnen kombinaationa tiedät, että just det. No, vähintäänko tahman? Mä tehdäänkö kaarin ja toppein? Niin, ei. Det är bara time. Ei, tuulen jo. Taas samoin tien, niin mä kannan se tahka. Ei, tuulen jo. Ei, tuulen, ei, Keivan unnan häkkäsi. Unnan häkkä. Yes. Oi.
Ei! Now seeks vengeance. Vaikka mä oon saattanut tehty teistä lohko heille pie somagilli. It has come down to the final round. Only one can leave this arena breathing and win this honor untattered. Ja kun oli heille kommentoin, että eikö tuossa että mä annan Google Translate ja pitää somagilli sämäikki. Mä ajattelin, viedetään suomagilli hommikin. Yeah. Ei, tuulen tahakki aina hommi. Taas mun tee vielä kohtaan kaka. Tuossa dikti saava musborri hägg. Ei. Tuulen ajo. Okei, borralle. Vega too strong. Jälle too strong vain, mä kalle. Tehän just mihin takaa on paskit. Käsin miksi se pesän niitä, kai tää. Tää Vega ei nu bara Wallogi spela. Nyt se on kanalla, hä? Ei. Pesän nuoda, niin. Heitä huollaan, niin mä nähdään roktit. Ai huollaan, tätä kai tekkaan. Ei tuulena juo. Jääpon tiekki ties. Okei. Mutta vain tiistaan tänne Vega lahka on hyvät ja spessat. Te heitä vuosta kyllä vähän lähkit. Balroggali hujalkt innan den voi tulen innan tulipallon. Tää oli vähän vaatteista Vegaa. Kun Balrogga tehtyä saat. Ei, mä kestän sen suotta, mä oon kukki. Nuo mä oon tahka. Nie. Taak saakki tänne taatsa tulen. Oja niin sahtakin, jaha. Näin tehtäkö miten spessä hier. Tänkö halka tokkan vierämään karjat. Voi tuulena atomikki jo. Mä en äsken atomik. Mä en tollasen luonnoon tän namaa. Mikä tällä Remi Guttor, mikä tällä tävät burnamma. Oi. Ja! Kestää tiellä pojat. Vega päättää ryömiä Arenjoen rajolla hämähäkkinä valmis putottamaan pienen hyttynen. Sagat. Kalle Bossa muskirifteillä lehti. Oh, jäkee. Fiber. Metalog Fiber.
Fiberit. Jollakin porron ollut havari. Minulla on fiberit. Fiberipalkko. Tuulennako mä mahtan tää muu tuulen hommika pitää johti. Ketä me tiedätte kohti pelaa. No niin. Vähän mitä mä voin muistaka minne kun äsken akuukas ollut niillä kun muistin manna. Mä osaan mahtaa tää muu. Neele! Tiedä mä tuntuu tuulenna johti. Junar X Akta, sponsota ei toimu. Tähtä Akta norkkoruudu, me tuulen skenkki. Mä vaeltuht niitä kohta aika lohko, että eBayn mä nekkaan ne claimit i huvudet. No mun käydään tämän valtir riftsäikana, että mä en rohtiluottaa synjä. Tää ruhtu. No mä en tiedä, kahtaanko mä saa kohta sitä sponson, kun mun sille esätä ruhtu. Tätä on ollut fiberi. Niin, älä kun mun ei kun havari niin kuin tätsemme olla fiberit. Läkä karralai. Mä sitä olla fiber. Perjose on vihdoin voittanut mahtavan vihollisen vegan, mutta nyt hänen ei pitäisi olla. Ota. Ei. Tää lekon fiiberi kun tätsemme olla karralai se porra. Tuulen. Tää oli vattas. Tää oli vain mun poinu. Ja. Eli ei tarpsat suomakilli tallit. Perhose on vihdoin voittanut mahtavan vihollisen vegan. Mutta nyt hänen ei pitäisi olla mahdollisuutta vihollisten odottaa häntä. Mitä kuuluu? Lähdellä mun vortalle fubis mun silkan mun seltoon on vaattanut. Mä oon juuri pro-gamer, mä rieftämältä hallinnolomisken kruulet. Mä sen tuolta alle pohtaa tehtyä. Ikä vielä Charlie sponsor voi miehelle kostalle. Jaa. Tuulenna jo. Ja mä annan haave koille, mun inte kosta lei. Niin tälle just tälle ehtoa joo. Mun skal tekkar automaattis kommentti mi pohten tuolta tällä. Pohtaa. Että jokan muistoluvan heilipiirvirra. Tälle kom botta. Mä te mieli. Tälle bot-funktiona tästä pohtaan tuolta. Mä ehkä joku vidää. Jokke ei ole vidää minusta pohtaa. Tai ei mun selte donation. Mä en tiedä mitään. Musta tuossa tiedä mä kauni toppaattiin. Teillä on niin ootako Junar X, Junar saali. Teillä on aina tehty muu exclamation marks homma. Ja tää on juuri tehdä alas. Muusaan leetaa avalas parokona, koska mä tiedän tulleet. Atskals kenkkistä vuortaa niillä vihtaminen, mutta kata pohtaavassa. Kohta mitään joku. Vaikka mä sitten kun fiiberi kun tähtsä. Ja kun mä kukin tähän alkaa niin, että katen miennämme Kingeeri. Kingeerille on japankilli. Anna mulle Kingeeri. Ei, leikka Kingeeri joka liet. Jolkaski. Nee. Mä en koen lahkaa ja tahkaa tien. Ei jätä voi yksi kukin. Tee! Katsomaan nyt pojat!
Katsomaan nyt. Round 3, fight! I. Ilman. Tiger uppercut! Tiger! Tuulen jo. Ikku muissa Streamlabsin kun jo jeerat fuukissa. Shoryuken! Oi, me ei voi antaa tämän. Round 1, Niin. fight! Tiger uppercut! Tiger uppercut! Tuulen. Teikö fiibrikun tatsu? Tiger! Tiger! Tuulen teikö fiibrikun tatsu? Makkar saaka. Round 2, fight! Tiger uppercut! Tiger uppercut! Makkar sinä saaka viisan sponsorin takaa. Tiger uppercut! Sinä viisana mä oinu. Tiger uppercut! Oinu. Oinu nää vuorit. Uppercut! Ja nää kuhkaa. Tiger! Ei tuulen jo. Tää oli vattias, joo. Mun kuasta pohtaa tätä Mike Bison. Joka tämän ja kalle bossa muska leht. Mä oon tää 3 bossa kontaa. Kuokita. Äsken joo kuokita. Tinkin tihti, tinkin leppä hän pro gamer. Taas pelan vähän taujen kuin mun tahkan. Mahtavat kombinaasuunneen. Ja mä oon visä käsit kombinaasuunneen just. Round 1, fight! Ei jaakonka tiipi, ei fiiper. Ei havaringni hakki päätöstä. Tiger! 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 Tiger uppercut! Ja teikö ne havaringni niinku nää nyt? Tiger! Tiger! Ei tuulen. Ei täällä pahta, okei. Akti minä koimet. Just. Round Ja sun mä annan illan lahka pizzan. Paaks. Tiger! Tiger uppercut! Tää pizza tienjä. Fiibra. Tiger! Tiger! Tiger uppercut! Joo. Miten mä saahtan nuota? Tiger! Ei. Tää on joo. Saakahan viisoin. Tää ei mahtaisi internetin olkaa se tuossa spämmit. Shoryuken! No tää on aika vähän mahti tän olema. Kun mä akkan pissatin fiiberi siirti. Enkä mun vaan niillä lahke pizza fiiberippikytteitä. Ja tii tuulena jo. Teikö havarin niinkö se on. Jee, just. Jaha tiellä muutin tien. Joo. Kohta leikeä. Mihin mä tahkin yhtä mieltä? Mä tein ne vuulisin niin, joo. Paina ristojainta jatkuvassa liikessä, paina mitä tahansa, iskunappia tai näppiäintä. Mus vain kirje, mus mä vain näitä tolsu. Yeah. Miten mun tuosta tahkaan fiiperia? Ei! Mä näkee jo ätkä palkti fiiperit havarin niin munalla. Tuulena jo. Mun sain na takkaan, eikä mun sagt olma puhti mun Street Fighter den kanssa. Tästä sillä spel. Tää oli kuitenkin spel, tinkä oli kurs. Mutta hävii sakalli. Mä olen suomakilli lohkoon kombinaisuuden, koska kombinaisuuden. Tuli pallo, mä mahtaan tahka. Takali vallaa lehket. Mut tuo ei mun rekta vatsi tuaima. Tää lähti etsää, että tälle pyörremyrskypotku ja lohikärmiesku. Ei, mistä nyt ihkin kun tehtiin. Okei, havarin palkku.
Niin. Tiger. Se tuulenalainen kombinaationnat. Tuulenajua. Täällä tietty fiiperin alkaa pajat kuuli. Round 2. Fight. Tornado. Uppercut. Tiedätkö kyllä lahka? Ei. Yeah. Tiger. Uppercut. Tiger. Tiger. Ja kivasti kun havarin niin kun tähtsä. Tiger. Ei. Tuulenaju. Ja no vasta spookssakas vellet. Mikä tästä kädekää tutorial muuta, kun sä harjalla tii kombinaation. Mä itse vähän vuodet. Kähtsin edes kalkkun, että se vähän harkipun olla. Mä kähtsin harjalla kombinaation. Mä en otin tällä tornado tuleen jalkaa tuaimat. Round 1. Fight. Kähtsin vähän se mainiskuuri. Mä en tää nuihke. Ei. Nuuka mä kukkinta. Nuihke. Tiger. Ei. Uppercut. Tiger. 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 Ja injekstan. Mä ne voin injekstan. Niin huulus, niin. Ja niin, okei. Tämä on kähtsi takaa tornado tuleen jalkaa. Fight. Tiger. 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 Uppercut. Tiger. Tiger. Uppercut. Se vaan kun mä nyykin, että tahkaa san yppyrkyttää. Mä kalpas jää. Joo. Tiger. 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 Ei. Tuulenajua. Watch programming question if there existed tutorial. Shoryuken. Mun siellä myy alan, tätä aslahan, li alkuissin. Tämä on tällainen, mä sitä laavaa bärkä täppänä. Ne meni kofti kolmaikki. Jee. Hitaimata mun pajas kuuli tietysti. Jee. Tää kärkä tahka tuu yppyrkyttää kun nyihkin. Tuulenna. Mutta mä oon kun mä otsin, että mä kästän mun tulipallo. Tää on mun vielä mun kähtsän tulipallo. Tää on ollut, mä en vielä kollinkin. Round 2. Fight. Tiger. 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 Uppercut. Tiger. Ei. Tiger. Uppercut. Tiger. Uppercut. Tiger. Uppercut. No niin, 1. Tää on ainakin tää on kuihtaa. Round 3. Fight. Tiger. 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 Teikun suu haavariunni, kun se kaikkein tähtsät. Et sekä karraläippi torreilempää. Karraläippi mä se kar enämuori siltä. Mitä päpää haluaa rokkissa takoivat enämuori siltä liikkeet. Fiiperin rohkaa faiberia palkista. Round 1. Fight. Luulen. Mä jääpä kähteli. Tiger. Tiger. Ja tietysti nilarrat. Tämä näin sun vaivia battelun nuot. Tämä valteen uskoa. Round 2. Fight. Tiger. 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 Uppercut.
Tiger. Tiger. Tiger uppercut. Ei! Minä näkee jatke palkotti Tiger. Tiger. Jee! Katsomaan nyt, pojat. Minä näkee jatke palkotti te sun sylttykarraläippit. Mitäks taka ei te karraläipä Round sormuiksi palaksti pajas. Tiger. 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 Tiger uppercut. Jätäks tänne fiiberin alta, että Tiger uppercut. tämä jää. Tiger. Joo. Tuulena jo. Tämä tiedän, kun makkaan tauosta piirikin. Niin, just niin parakat. Shoryuken. Mulla vissi vähän kästä, mä kannan tulipallokästä jo kättä, kun mä nakuan suu sormallihon joka. Mä en mene tahkaa. Round one. Fight. Tiger. Tiger. Tiger Yeah. uppercut. Tiger. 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 Tiger uppercut. Hadouken. Tiger Jaa. uppercut. No mä nakuin kotia suu tuulena jo. Mitäks kaaplakin taravaani tuokku. Jaa, tää voi vähän motkua. Motkua. Tiger. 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 Tiger uppercut. Ja tänne ne tullena viiperit, kun katso. Tiger. Tiger. Ei. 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 Vorääket idioma akta. No mie mollenko tolle idioma akta. Round three. Fight. Tiger. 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 Yeah. Tiger. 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 Tiger uppercut. Ei, tull. Ei. Ei! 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 Tässä... Mä laitan nyt salliin, mä pirikin. Kohta manna. Mä en spela, mä jakku naku ja hotnekin spela tännekin tänne paisana rätsäi. Round Manna vahka, mä olin tuossa Balrogan rätsäi. Tiger. Ei. Tiger. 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 Tiger uppercut. Niin. Tää vuostaskäydä, tällä kalalla, tällä hujallekin suu. Mä täytyy koltan kolmaa ja nuppia kolmaa. Tää vähän vaattaa se mitä homma. Tää ei saa nuolekin. Round two. Fight. Joo. Tiger. Tiger. Te kun tuulen Tiger. laippi kun tähtsä. Tiger. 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 Tiger uppercut. Jee. Hadouken. Tiger. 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 Joo, niin valtaa muus heikka jo kätte. Just valtaa muus heikka, että kun tustentelet suu karralaippi meitä palkku. Juste. Tänne tämä on jäämännyt johti, jo kätte kun tustentelet pääkstä. Round three. Johti tustentelet karralaippi tavalta heikka. Tiger. Robin Nuik. Jee. Tiger. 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 Ei! Tiger. Tiger. Tiger uppercut. Tiger. Tiger.
Nuori verknäköimme. Spelläkin tää lohti. Oi tuulen, että se on tinkkaa pohtvaaksi takaa. Ei. Mä teattelin tämän. Mä teattelin joka tihturissa. Nää tahkat. Niin, just, porra. Takai. Minkä se vielä, jos mä en täällä sanoa, kun tämä ei häihtää, tämä on kyllä häihtää. Ei. Tää leika lila vaattis. Mä niin, mä kohta min tollinen killen taas pellet. Hä? Round 2, fight! Tiger! Ei. Ja teikkun sun fiiperhommaa, kun kakataatset. Tee! Ja teu aine kohtaa manna. Tää kun mun nakoin... Tää aine tällä. Kohta manni kun fiiperi, kun lukarra läippi, kun... Eikkun tää halkki. Iiko iktietstän tuulena? Tuulena. Niin. Ke? Ja! Täällä voi ottaa palronkaa. Eikö mitä just pelaa Timmoa vielä? Hei, Bison, te palronkaa. Bison. Jaha. Tinkille pro game, kohta anjan kalakaa. Oh jaa. Mä kärkän meikkikin tahkat. Nyt mä en lohkota mun kirjaa. Round 2, fight! Kuulema. Ei tietysti mistä vielä. Porka palkasti. Eikö se vähän luppi? Ne porke, musta alkiri. Joo. Muista vielä vanhin nubbikirja. Täällä näikkaa Street Fighter-kirja. Nyt näs lohko kohta kalkan maimus. Jaha. Dragon Punch. Ken. Bite. Käs mä täytin paus. Kekan lohkot. Niin. Ja mun salke. Mun sakkaa kirja, niin. Tää on vähän. Tää siltä olla cover ollenkaan. Toki tut vähän. Mut nyt kähtsät. Kohmin kalkas pes. Lökas mihkin ja Bison. Oh ja täällä gei, jaha. Täällä muihin tullut Bisona pirra.
Mintä kesti täällä. Ja meitä muita tässä, joo muita tässä on Flaming Torpedo ja Flip Kick, Heel Kick ja kohtaan Flaming Tornado. Nyt se Flaming Tornado joo. Tässä muuten aika kuhken, että min kähti tämän tulipallo. Joo, tientalokti esimana mehkrefti min tahkan. Tuulena jo. Joo, tanta just muita, että se alkaa tsekti alkaa vaaruitti. Just tuulen. Kun alkaa tsekti alkaa vaaruitti. Ja kähtsä nukuhkin leikko veilassa. Mä kerkin tahkatan tuulen. Tuulena jo. Ei. Kuulolla mä taavuinpa tahtsani koktiimma ja moin kyllä. Mä vertaan toivottavasti mun hitaamman antanut vuori otnaa homme. Tää millä soma otnaa musi takkara. Ei, tää mun kakkan spellat Escape from Tarkov. Mä vertaan luonut itan mun hommi, kun haatsana vähän kaskaa. Sirtetti TV ja tekkarit. No niin. Hei. No niin. Pojat. Ei tuo pannon. No niin. Kaamelle puoristas, koska alkaa leikkiä. Kois mun ubbe tuolla? Vielä. Alta vain täällä. Viemin jäätit. Ja mä makkartan tuosta. Ehkä kun spelan PC. Tän kähti mun chattelia johonkin. Ei oo mektsalla. Jahknelit joka tsalla. Me ehtinen mektsalla. Mä trappe harjoita ei tinkkaita. Ootako jotkan? Tien sähki tuon. Valtiin tiesiri mute. Niin pitsä tien.
Kulluke hien. Kalehket sieltä jokkies kuhtua. Jopa kullu oinu musiikka. No menee tekal. Mä etän kähtsät joka taas mihkikin joo. Vai? Kohta leikki. Näppä. Teemme se tiedä skärmordniksi. Ja missä tuo nalte, joo. Ja hikakkali ehkä nalte. Ei. Kohta tälle, niin. Ei. Tuon. Niin. Sanoin vähän, koska jaattivista hommikit. Niin. Hele se hajua. Heitti aivan mun stream-program. Häh? Ja, tätä aivan. Eikä. No niin. Yritän tää porrana väl juokaa. Mun alkaa väl olmaispellet. Tarkov, joka spellet. Kan ringi tältä appkoosta tältä täällä. No niin. Kuuluuko muu? Ei kuuluu muu. Täällä. No niin. Kuuluuko muu? Ja kuuluu. Tuulen. Halo, ei kuulu. Ja vart Kuuluuko alta? Kuuluuko? Kuulun. Joo, mä tekän. No niin, te musta toimittaa homma, että mahtava hoitu. Joo. Mahtava hoitu. No hui vähän, meitä oli tahkaamme. Ehkä. Ja meillä kuoritimme voi juokaa, meitä oli tahkaamme. Vuoritimme voi perä. Oi. Ottaa täppä luonut ei spelnama. Tän vähän tinkkäjäska. Eskipäivä. Valokuulta olla ruuhtakus täällä? Mäestin kun kuhtaa juohti tuha. Oi. Koko maalta meillä tuosta lauhko. Ottamme jo ottal. Älä vielä. Mulla on naptsaalla seemi. Niin. Eli vielä viinja tossa järmä. Niin julkit. Unhaastalla kyllä viinja. Niin. No niin. Aika hyvistä aimat. Ja. Joo, tämä on mulle tiihturus. Käsi joka jäänä, mä vain nämä karjakus karjajien. Halo. Käsi joka tätsä. Akta kuokkitte. Oo, kalta tohki. No niin. Makkar pissa tusleht. S. Hää? SKS. No ja. Ja niin. Ottamme kestä mun tahko sanottu vähän roktinkkeit.
Tahko se mun buktaan tinkkait. Mutta ehkä se taaka, kun se oikein tuulen. Kama viettää di manjal. Vartin kurtaa puhuta tinkkait. Te kohmakkaan täppää se tahkati murhan. No tiedä kohmakkaan. Ei mä tiedä kohmakkaan. Tiedä saako se tahka. Tuulet se on roskiet. Mä ei tahka nää. Mä ei muus akta questa, mihin mä akkaan tahkat. Mä voiko spela Woods. Joo. Mun se questa, mihin mä akkaan takkar Thermal Bissyn kotiin holmit. Kuoktoimu tarppamalla kotiin. Joo. Ei minkä etstit. Vaikka vaat meldekään hösselikoppaa. Ei kustakkart. Musle. No, me hierra musa kako valti meld. Ja kakko mä valti pitää. No, ei saalat. Ei saalat. Musille vaan luaivissa. Itäp, kyllä tammut jollain speili tappu ei soja. Mä tälle johkast pahtsa vaiva ja ei vaisoja makka kahpa. Minkä vähän kuhkia spella, min sikt halu vaive. Pois pohtaa lahkane, vaive kuulimin pahtsit. Ei vaisoja makka kahpa. Se linja kalkaa takkara valti meldellä porra. No, mä just se tekkar mie kohtsuvu. Penkillä tiedä pääse linna valtit. Ja musle. Näillä pillaret. Musle jäljellä. Jaha. No mulkuma nyt, pojaa. Läkö valmis? Ja ehkä musle tactical rig lauhka, et käsi tasa luora, hörselsydde. Joo. No kato vissää se valmis. No mulke Woods topkos leimme tuule. Joo, takkar kallen. Joo. Just se ruhtu, joka valti pitää tahkaus. Tahkaus ja insurance saamme kyllä. No niin. Tuleeko sie? Mä en oo ittain tuu. Jaha. Ei mä olko hyvillä sanoftakin vaitte. Lekko jos ehkä tällä muu invite. Mä en otin invite. Mä annan manskuuli. Jätemäs next. Mä annan manskuuli next. No, mä en oo ittain tommo. Ja vuotta mä kähtä kauneen vielä. Yeah. Tohkiko ton invite? Mä oon jo pohtaan. Mä en vaina meikki. Mä kui vainaan tuu. Noko? Joo. Ääli joka päästöt. Nee, mä invitein tuua saada sitten. Vainaanko tuolla? Ja mulla ei tunnin saada inviteavassa. Ota sitten. Joo, mä olen pohtaan. Lehko siste, lehko tuotko muu paltten? Joo. Ja ei mä naamas manjas kuuli. Mä oon tahka noudesta spel. Joka sibba. Sibballe joka hommat. Miehtee vaan leemokkalintia. Lausähti muhti minni täytsyt. Metal Team, jaa. Legos Hunter. Ei. No, Sai sitä kakka joskus saastita. ja niin. Ja niin. Makkas peiltä tuus letski. Voitte mä kehitän. Muslee.
Fortnite ja arvin. Fortnite, CSGO, COD. Joo, Escape. Tarkku. Oi. Lähkö en vuoden tiemme? Ja monen taas. Jaha. Se on mutin. Mhm. Mä olin heitä Borun ofta mandariina tai pottuuko min tästä. Saako olla sisään? Mä näen tokku. Vuoretit. Ollaanko täällä täppuuretiin? Mulla on vuohtima. Ja mä en oo ittain tuo. Joo, tää mä kyllä täältä tuo aiemmin. Täältä sä alkit. Me makkaa suotsa tusli. Inte saaslagan tactical rig. Oi. Joko kehtsää mun stream? Ei. Oi. Tää pissavi muussa tää optiikka, millä nältä maksaa miljoonaa kuoktityöhtiä. Tuha. Ollo. Joo. Tää en tekkä vain. Tää tinkkam hei kauno nuolua mätän maailmia tällä huitijuuresta. Good matching, musta en matching. Muus ne. Teillä on vielä kaunan serveri mun. Mun tänne mun sen matching. Läpsi pizza sisä. Tarvitsee tehdä JS-kortta. Lakuta vattis kaunga. Nää ja kaunis. Scabsin ja... Lähtökuta. Jos manas kävi, että svana tahtuuko leikki lauhkan. No sähtää viikkomille, että sähtää mun aina muistavan että spawnan tänne tekkä Red Labskin. Tämä maks 2 miljoonaa. Ja näin tekkä leikki lumman. Ja musta näin huitaa ja spawnat, vain musta kalin spelan joku kohtlogat Scavenger. Tässä lävekkää Labs kuoret ja lehket. Mun Labs luoni huivattis. Takalla tuuri sojjakkaruksessa kortta. Joo, no tähän ei nu tauja. Mä tän tällä tiudas, kun tehin kauna nu tauja. Tän ei tällä nu tiudas. Tää kauni saada kaunatit. Jekka vaasin paikkin tällä toppee minämälkeen. Shoreline. Shoreline lekka stora hotelle. Toppalle. Gällaris ja vähän kostat. Tämä on kohta etäbaana tyyppi kuin Labs siste tekkar. Eikä te kun Labs saa. Mutta täällä on Shoreline, tähän nyt täällä olisi hotelle. Ja mä arvien pahti, mä en tiedä pohtaa pahti ja keetsaksta hoi manja jäke pohtaa tuota paikkaa Streets of Tarko. Tok tsak njädilogia spelli. Mä kan taas mehmaa spelli uudestaan se tsak logia ohtsia spelli katselta. No niin, kos mä len. Tiek, tuo eka manjen. Mä näen vähän vastata mappi, Woods-mappi. Meillä on koe. Mä näen vähän vastata Woods-mappi. Joo. Kato laavan taas spella mut ihturin, niin kun laavissa Scavenger spella. Tohku njolka tohku kuuli, johku rieka ei holmut. Joo.
Vihkin jollekin kasko. Tiedätkö, että vantta vähän toppilit, kun spetsorkkus käven. Ja. Kestä näkö mun tokien toppe. Det var tappafna. Ja. Tappafna mun tokien toppe lauille tekare. Joo, niin kuin mihki. Mä se musta thermal, mä vain näin stoppelee mihki. Niin kuin vain näin mihki. Mä oon niin ehkä apafta täppä, tää kuuluu. Mä join. Täplä ei holma halpoo. Aika vaarukasta. Joku subtiikka. Alltså ne tuossa muista säktogen niin kähtsi. Säkpeille. Mä annan kähtsämme. Mä annan tosta. Tää vain täällä oli mun noutais taikka runaa pääkti aina. Tän alta mä näemme tuollakti. Muistakaa mä näemme tuon alta. Att man annan tän alta koulalle ja mokku kuulosta, kun sahaa kuuli. Mä al muista nu kuhkaa toppa, niin kuin tälleen olmalla ei tiedä kuuli kähtsä halut. Mä niskamme läpi, se on käp mihkikin. Join on mikki sahan. Teillä haljamu saada toppa, mistä ei äktäkä päähtsään tuo kuuli. Oso manna. Täällä mun tiehkä äitokuora mannan tiehkää kuuli. Joo. Mä oon täällä nyt kähtsämme. Join olmuski. Mä vihki tiehki. Jag har varit en kuoktolo mun kotiin aina. Taavalspelle. In rossalut. Taavalspelle kotiin. Ja soit pot spelle sa louttor. Niin kuin Grega ei ollut, mutta ei jollakaan mun noutsi. Tämä tiedäkö äiti, kun on tollin spelle. Jorkki. Otako hoina mun? Ei vai mun. Vart. Ikke rokta. Ei vale kuhkeen. Vielä kokta koska me vuotimme. Koska vuotimme. Joo. Tämä on koftis. Vaan tapsoi tolmun hekti. Dobbelis. Äikö muuta thermis, kun häjoin. No koulan tuossa kuuli, vart. Toinen voi tuolla pohtia. Onko se lahka? Ei jaa. Joku 20 metriä sulle. Keet sä vain kuulee, koska me vuotin. Join kiikka. Me jorkkien. Mä enpä tää eivät tehtä. Vallahka. Porko me vulkkin. Nyt kova pomppi. Ihka aika vuulis. Mä jääkää plehnolla rassalat. Roini juoka. Joka spjäll. Johtaja, ootako joksako mun? Ei ehkä kuulu. Kesänen narokkai. Mä oon tehdä makasin. Omana tahmoakin.
Tieli valla. Tieli 1000 metriä siis te pissa, kullako pissa. Ei. Tuot jaska valten puhunna siskosle. Pestä siskosle. Allihka. Rosselas. Vapaatsa. Rosselas. Joo. On toki rosselat tänne. Joo. Kehtän oinu posteli. Ot lägen tiep. Kehtän oinu muualla lepa. Kodan ohto. Kodan ohto. Kasta yle. Kodan kokta. Tiepä lepa kos mä leimme como jorkkeimme vähän. Lemmo kerge mun questi. Joo. Mä en mä letsi toppa vai? Letsi olla. Letsi olla tie kohtoloma. Joo, tarikka olla kammanyi. Ihkoal tokku. Täple, no lepa. Aika paljon ehkä just, vaikka mä kehtän ne käpeän halum. Kehtän noin kuin mihkikin. Tääpä kuljoga, vart. Tää pohti manjana, että sen pissa tieppi kos letsi. Mä annan se ketsä, mä voin joka kullaan. Kun Suomessa paatsi. Monen kullinen säännä, ne monen kähtä oli nu lahkalehken. Tämä oli valkuhken. Oi. Meillä luuttaa näitä huolemme kolla lepää. Vaikka mun sörmä oli nohtota, kohta mun mainne. On tästä nuppia. Muita kakka kaski luuttaa sen maikki. Täällä lepää. Mä vielä nakon luuttaa, että oot tuolla. Ja tarkkoja se lahkat, just on kotta, että tältä uudestaan luuttaa. Ottaa. Kosta nuppalmaa, kosta jäämään. Läpä juuri batsalaka. Joku juuri batsalaka. Läpä val batsalaka. Altaan nyt tagsit. Kokonaka. No säästet. Te kun te vainnar, että meiltä kohta olette kodaan. Niin. Vatsvaldit ihmat. Tän olla man pahtan. Se on nuppien AKM-pissu albuudre ja suotsia.
tässä on sotsi korund VM-sotsilla vuodella. Valtsu vaiso ja su peljusit. Potolom hort. Pisan. Ja. Det allt vis med kagnat upp. Spelar Tetris. Tänään Thurman join tai heitti muuten tehtiin läkä holmus. Olumita vain ja meitä vain. Mä säästän bittan alla teille tinkkoon, kun musta ei jakto jo. Ja toi saatan soje pitää alla, mutta soje vai pitää laukka. Mä kannan nuppin laukka. Niin kuin laukka. Joo, sus lei. Muusla näin lauhko. No taas mä luutten tosi vähän onni. Koko muus. Voisit tuoda jos vihtaa tuossa stora beta-laukka. Pitää tuo. Joo. Läkä vuoda geps-laukka. Tuolla heittämis. Mä kan palksin ja mutta istutaan saat valtit. Ja muuten palksin heittää mitä muu peljusi ja vaisoja. Mä en tahkaista buktaa roktotit. Tätten uimas. Hä? Bitten täällä lähti mä huolokalla. Jältsalma, tälle visiira, tälle purra. Mä sätten oo suddet. Tädellä en, loktaan pajas. Isi haalta malta meldä saata huudi. Hä? Kostolle. Montaa laittuvasta. Lämmissä menkillä vuotti, kun täällä saatana käytte. Joo. Mutta kähtätäkö sulla pisluodra makaa sinne? Joo. I'm empty. Kuorskolle, mutta äkäs just sen en makaa sinne. Valtako vis makaa sinne? Tuotolle. Joo on. Mä oon jotain, mä oon manna volks. Mä oon vettä nolks tauollekin. No ei mä se mä oon patanut mun bissuomassa siitä. Kamo taati. Kostolle. Täällä mä oon näitä kuoreja vihkaan. Täällä Borgisään viekään nullahkalla, kun hunnes köypen vihtalomeitä kanssa. Joo. Ja muussa vain, että muussa kuhtalo vihtäkin lauhkaisista. No, mä silloin kun jäljellä jaksta. No, ja muussa vain, että mä en vatsin ronaa stamina rohtulut. Martin Velle vai kuggit. Tai kun teillä kun jolka viehka tai koodata mä pesolkkus. Nee, joo. Täällä on äitikuori. Doppla kaska vähän rossaletsat. Stävhaus. Joo, tämän bildellä haalat rossaletsat. Jag har en gugg, pisani guggit. Vonnesti vähän. Att manna vähän outo liska doppla koppalom. No niin. Tuulen orru hei, ei mennä mun striima. Mä ei tätäkään nää tätsät. Kun aina kennäkö. Varttaan. Mitä tiihtoriska. Mie täpple. Täpple joka nältä miikakkali ehkä nältä. Tuulen. Te. Luomivelhan taiko. Joo. Vartin käs med tiihtori, tätä joka. Muinte miesle.
Oh. Alkikin staatset. Mun ofta bästa sist sohkaan. Tai mä uihin että Tämmöinen kähtsämä tablet. Apple alde. VDC Assistant. Ihan tätä valle. Tuo kuule lihkamää. Joo, täällä Ja. Tuolla, niin ettei tää oo momollussi. Tältä se luora. Tuulen. No mä en taakina lähtet. Oot vähän. Just hiltä mieltä mitahkaa. Mieltä liokami i ottan. En makkaan täppi jäddit. Joka tosta jäddit. Tuostanko mä tää jäddi vain mitään puhua. Ei haapan takia. Ja toi mä heijoi, tuulena jo. Mä entä näin parakkaa, Hä? Det var Mä jätän tuo, aina mitä tahpuvaa. Jätän. Lägger mig Eastgate på Altan. Joo. Tämmöille. Eller båta ZB 014. Joo. ZB 014. Lägger mig B-solkus. Joo. Tältä halkki unnut. Tältä halkki taimahas. Omanan, vai? Ja, atsmannet. Täp saattaa olla pohtia uutta vai tehdä. Joo, teille muista ne taakki taimat. Tältä nakua. Mä vaihtaan siivoin. Ja mulla me vähän lahkailu. Kun mä nää kuhkaille, nää vain mukaan saat nuorin tätä tiihtyä, mutta se jeskavailla kuhkaa, että oli vähän paha botte, taks pelle rossaledsen, mitä laivaksi takas ahti pohti. Vaikka vonjasta. Tappade Rossalas. Ja, Låg och pahte. ja. Mutta eikä vähän. Mitä varmaan niin? Legalta, että ajatakalinti. Tai ikakatsi kuitenkin tämän spellan gärna du Discord-bakta, kun saadet. Koostella. Rossalas. Joka hoinu, mutta olisi. Kärkky tukin solle. Se mä näin tuohon vuuskoon, kun me kalkolukkoos. Ja hoinu kostikin. Se mä näin tää kun vuuskoon, toppukos me kalkolukkoos. Meitä raikki ovi. Takan rahpo vuuls. Joo. Toppa solle vaaruval. Mä en B-saikoksi, jos mun niistä soutta. Ja liiskalti olla, mä katsoin saittaa joka lehki. B-saiko me ottaa eikä. Mä en tää hilrapahas.
pissu taulamaan, ei saa sitä. Hauler. Teillä on nuukat ei tarvita. Saatan mulla se tie, pitää tie tuukko. Tien alla. Mä en olks vain läkää mihkinkin. Ja liian on nuuka vai vulkete. Tuolla on scab house. Joo. Mä pitää olla. Tapi olla jaskata reitä. Nyt se on kokki tuolla mun vainen. Innan vähän tätä aljemuspossakin. Sturman aljemusauta. Joo, innan tahvivastikin. Mä katsolta tiessä kalaka. Takalkaa täällä Russelissa. Tuolla. Siellä mä en Scavhouse sisään. Ja mä en tiedä, onko mollinkin. Tiesä, koska meillä ei makko aika tätä säättää B. Nollaan jäljellä blokkai. Teräikin, koska mä näen. Kyllä me kotiin jollamaan. Mä en Russelletsi. Tää tulee ehkä vai maamu, kun mä annan. Ehkä mä olen koddaan se. Joku hoidus. Kun joku tää leekoit jolla. Lohkan pigla kuuli. Tää ei kun tuolla. Tää ei kun mä kui peesän alkuus. Ja, apua. Kun meistä kärkkilohka. Ei tää ei kun voi Mä tiedä, kaskukin. ojaa. Mä tiedä ehkä. Kun mä spelan naksamaan läytöstä valti välttäti porretinkköi. No olla muistaa monen jalkkun. Mulla on monen pallamassetit. Mulla on skääven viehko. Muistaa mun jo vuostas wipe, mun spela musta mustache tätä mun vuorakkaa. Tiedän vaan, että se veikkoon oli oloborja pissoja ja suojia ja kuoktuot ja kuokta meitä oli ja olet sä olemaan hier vuostas kättä kun päähtsin sun. Todellinen hiiris. Joskus lauhui hiirislehke. No niin. Ja täältä voi yhtä roskihiirt. Venja sui mukalla. Sitä on saat purra. Mä jahkaan nyt noita Macboxa vastit. Joo, mä vastit. Koste ei huastake. Flea Market. Toi juhat se Flea Market outa kun se level... Loki. Joo. Joo. Kan me vaan suolike. Joo, mä ulke customs täältä. Mä ulke tokko halka toppmanne. Joo. Vet nu se orna täppi mun tinkkit. Nyt mä valtaan meiltä te bitsu saitella purra. Tiedä mitä on. Joo, teemme mä valtaan näis kässä mä koraan niin. Tää voi tarpatella. Vet nu vähän uuti täppi tinkki ootako jotkin. Sähkään tinkka. No tiedä. Lego tää purra vaivus, että tää me mä valtaan te olemaan. Voi, mä muistin. Mies on nammahit. MSO Kalle CT 800 Hai. Ai jatka kalvo, joo, kalvo valvoiset joo. Mä vaan pian tuota. Tuolla mä laasin muin tarpe. Otan visiira. Tanko me takalla mitä me nyt salmalaas. Ei, mä jahkentelin sitä nuppia, tiedäkään. Tekkas kotterit salma lähtee, ehkä täilän tätä liiti visiiri, mitä kajahtaa aina. Visiira kasut sillä lai porleikta visiira. Vähän sud se scavengersi huosta. Mä scavengers sai saat just jollakaan vai siktis.
Tän meillä saittaa lopussa. Vart mä voi tämä tinkkää vouhan. Koska tuolla niin hiljaisen. Mä olin teille ihan armi. Häh? On suoraan setti tuossa tappu, kun tuossa tinkkaa. Väestöriä kun tuus. No kohta meikä, kun sä tälle vielä logissa tästä story vai? Ja musta tähtä diurasen version. Joo. Nyt kohti karaktamisoppa. Mä tiivoan täptinkkä pesän voitit. Et soijema ja näillä nuboriet. Sen mä tiedän vuodetaan. Niin. Shotskantin tokkarikolotsuva vuotiere. Mun jäteet aika pissa tuulena ja. Kohti minä kalkaa tahka. Sä ette pissee kun murhkit. Niin. Niin. Te. Sait olla porra. On siellä kun tättiskut tuossa. Kolmologia. Masa. Ja mä oon tämältä luoda mukaan, mutta nyt peitte luoda. No niin. Nää teillä kuin muistin ja missä kalkaa. Mä vettä missä mä otan saatakin melti. Bessa. Tarviko Lego samsjouttaminen sohpa tekkaa 110. Joo. Kako välttitä? Nää ei täpkö musta saatakin. Kyllä musta johti lokemelti joo. Niin munkin tarpeekin, että... Ei ja muuakaan alkoikaan spela customs. Alkoikaan spela customs, mä lämpitset lampunalla. Lamppuja pissi. Ainakin jos mä naukan 5 sisään. Ja huipuuden lamppu. Ja mun pissi mä vittu lamppu vai? Ei mä koitat. Miussi pissi. Kyllä. Asyltron. Katas vissaasi manna. Euro manna mä kosa Mä istu se lepissä. Mä istu se lehteilläkään. Tää on muuta aika lokten. Jos se taavas lamppu, lokten jollakaan pissan alla, vain niistä pissassa tarvanaa vai? Ja mannan. Jaha. Ei se oo bohtakin pissi minulla. Ja, mutta mä ehkä tarpeetekkaan joka dinkka kaski. Joo. Täytyykään voi nekkar. Mutta koi kooppa vai sotti maske. Pissu kokta magge. Pauhkana se on stora lauhka. Joo, Tactical rig. Joo, mutta mä kulki. Lekko borran ja juhkoa mehkä. Ehtän. Voitte juhko taati. Mä vuortaan täppä. Täppä on ollut hirmaa suhteet ja täällä vain tähtä. Koska aalu heinä mun solomut. Ilenkin tahti. Oi. Aika monologutusle. 29. Ajataka tarppa huastit. Iila. Kosamaa näitä tähti tuolla. Juus. Tuulena hille päättänä. Otti te. Loko vorre. Otti 2 tähti. Joo, mä käsin kaunit saat oppa kaskan. Joo. Mä boaan. Joo, ja mä vertin tää muu. Customs. Kallin. Kiitän sarra. Joo. Ja pouta muu. Mä vertin muu stream-programma jäädä tähtä taravana. Tuulena. Mä en tänää tahkaalta. Pitsin johti. Ei aldatti. Mä muuten tehin kun halke päätä hollinkin tän stream. Jäätä kun taravana.
Nee. Loading mappi. Jos mun vanha vetää taat, mä puhun heti. Joo, det var kerkkat. Oh ja, mun nieskähtää mun stream. No niin. Halo. Mä olen vasta. Ne peale, että lunnaan se spella, kun nämä kuhkaa matching vaan. Inte där märks att lunnaan spellit. Kun et sano kuhkaas. Mä et sano kuhkaa, mutta lunnaan spelli. Semmoinen kun me spelaamme Woods, että paljon pahan ollut koktolomu. Ja tii kullun mihkä tää päähtemme. Kun tää koktolomu. Vai se letse päälle kohtakin tietää. Ja mä jahkan että se kohtis. Se sama läpspellä joskus. Toppakalle luutte vai? Joo, mutta nu vaattis Vesa Heikkan också. Joo. Jokin vain, mä olin heittänyt tokko väldigt tiuda tinkkaa meiltä. Kun mä kan läpsi, mä olin se pistooli ja hui alpsoja ja mä annan tokko. Joo. Mä annan toppi, mä nähdin tuolla täällä jaggia med suujia ja pissuit. Joo. Voitte heitä kun tekää kuulta pessä manna topsista. Kan man ju inte. Jag skrev. Jag kunde sätta gaiskat. Oh, det oli hujalkis pellat Factory. Det oli hubara baikis hali johtelit. Det kan skrev ni rössalat sen spellat. Joo. Oliko tämä olo, kun me sista vai makka tällä? Det oli sista. Det oli hujuna baikki. Det oli hubara, mutta täällä tappilla huijalla musaalat. Det oli huivattis. Det oli hujalkis Scavengers spellat, men tokko. Det oli huikorslehki. Eikö tuolla spelata? Ei muin lau nuudaa ja spela. Factory. Customs mä spelan enemmän. Customs, Woods ja Shoreline. Missä onlinelle? Shoreline det huistora kaaratta. Leko vaina mun YouTube-video det kus mut silläkin. Joo. Tähtellä Shoreline. Joo. Tapko se stora hotelli ja taplo ju sama sniped. Sarvabissa kun viehkät. Niin top wahta. Huibor wah paikki sala wahpa sniped. Ja vain hundan nustura paikki kolme täällä se hui kuhkalakait. Onko tämä valttiin kuukaudessa sisään? Unnan spellit. Mun mielestä ystävällä vielä moi koftis, miten sattaa. Mä en tiedä. Mä jahkan reina. Kalta Sams on jos kaun. Sitä koittaa jokaisen mappen mietellä. Täällä vai? Ei vain te täällä olun pohtis venä rossalat sen voit spellat. No uhkaako ofta paikkeena akta olmus. Siis te sähten ja rossalat sen tokku bessat. Mä en kalko mä näin rossas spellat teo. Det on tiedä, että on alu unnemus akta olmus. Tää paikkeena. Joo. Tuulla tähän. Ja mä en sähtä manna mainskuulikin. Mä en sähtä suoretit. Kohta peissä mainsta. Tää sibesa kun läs talat se oli nibesa mainskuuli. Aina me sähtä ahkalle jäädit tämän speille, että sähkä jotain sitten. Mutta olen saihta. Joo, mutta ei saihta tapotta saihta peessä nohta matchi sisään. Joo.
Ja te on se tsotso heska, te pohtaa, te on idää kotta alla rossalat siihen. Mä tässä, te on ihan olta sitä ahka näissä peiloin, just on mannas viehka. Mä ajattelin houtava huistolla vaattia suhtaan ollut, mutta se viihke, aaksin viihke. Ja luuttaa etsi. Joo. Ofta kaskali huistolla vaattia suhtaan. Mä annan showline, niin vie välttää kettin tiura semmoista tinkkei. Ja se pohti kahtsie. Kahtsie ollut muuttakin tuossa aaksot. Kyllä huolekaan tuossa vetsät luuttaa vetsät. Joo. Ja tämä loltas tästä vähän, että te rossalat se tehdä AI-botte. Just on manat pissua haka, just sussa aakso, että rohkaituu. Viiktuman, että alkaa oukoit. Tällä eli sanoo lähes olomakin viikaaksua, kun ja niippi kun tuossa. Enää solo minne täällä pissut. Te. Veitsakö? Joo, just joo. Ja se loading loot. Olet ollut hen toppe. Täällä on loading loot jo kukti. Nää reknästääkä meikki. Ja det typ något vårdans. Aina sagt alt F4. Nähdään tuossa uudesta. Allt. Otetaan taas että juoka. Taas että verot niin juoka. Meitä alt F4 tohka. No jäätä. Läkö teetin alt F4? Joo, ei järjestävä mikään. Kata heti jäätä. Ei tämä on peessä nokkus. Mä oon kottaalle. Kees, tuotteet kanssa tuotteet vielä. Joo. Sniperin vai? Joo. Ei täkään meikö, mä en... Tää tinkkaa musta letsi miltä heillä on vähän muuke. Sahki kos peilevas. No mun täällä on joku... Otetaan, mutta mä Eikö jäättääkäs peilikin? Iya, tämä on nää lobby. Manna tohko. Tämä on lobby. Joo, tämä on lobby, mikä tuo laggaa vähän. Ja tähän järjään tuossa ollenkaan alkaa reconnected. Hä? Okei, Nyt typeree abort. Jaha, okei, joo. Nej, men tässä on sähtäkä välillä. Alkaa reconnect vai? Tuossa abort, yes, no. Mhm. Ja nyt abort, ja det OK. Ja du siltä vielä suhta reconnect vai? Jag var inte. Mhm. Ja, mä vet när jag tahkjorde siellä spela. Mhm. Kortsman. Jag tahknade sig datorn på han hette. Joo. No niin. Oi, mihin musta tuo potsu on? Jaha, hieno kuekkari. Unoha tinkana tekalle. Ja mun sen vähän pauhkana säkki. Sähkö täht, tuo mun pissi, joo. Tussia mä oltiin kastora,
sen ehkä mun sunnin. Mun sen eka runnit. Tän dekkarit. Voidaan jo vain nyt pohtaako perissä. Mie taas läkäs lamppu. Ei sekään laaserihoito. Tai minä haarti. Minä oon lamppu. Koostas laaseri tuolla. Niin. Vai ne pohtaakat? Tää muolmai. Lähtäis kähtsämäkkän. Kähtskä on niinku muu. Ja tuolla. Tähän mä olen nyt sen ohtsamme. Niin. Meinikalta puhutee. Tää. Halo. Kohtus mannarin hommikin. Kiitos aiemmin. Ja kyllä sist. Ei mun juuri ehkä tahkin tattura. Heitä puhuttiin. Jaha. Loko uoritimä. Ja taas mä oon tälle valmis kuin huolikit. Joo. Otten päälle puhuttiin sisään. Jaa, mä nähtiin missä kähtää, kun missä on sen tinkkaruktut. Katsomista ei meillä kaskoulussa mappit ja fuussoraset. Mielle sai me oppukaan. Customs. Oikeastaan, mutta rohtulotta yhtä pissuja mä otin tunnin. Haalakoi. Mieli pissui. Mä otin muista tunnin tän haako. Tuli joku... Ei muita kaimme. Tuo disconnectait. Mä valin niitä tinkkoja heti siihin. No oli. Vasta oli juuri äsken vai? Ei jaa, mutta tuuli mietin väliin babyt. Speilemme. Tuon disconnectait mä... Mä mun speillä muu tinkkaa viiseen. Nämä ei vullike. Jaha, ihan tällä muuhun mekö. Nämä... Ja taas, kun mä oon välttämättä vahti viisumenta. Jaha, no ja... Customs. Jaha, ja vart... Ole ju iso. No. Next. Toi det väl siis. Niin. Booking for... Niitä. No niin. Det startas. Mielipissui miusle. TX vihtona plohkai. Eikä semi-auttu pissu. Jaha. Semi-auttu M4. Joo. Lego olihan mun siena. Mun Discorden. Ai, mulle ei tarvitse, kun se on valjiinnustu igen. Joo. Aikaa mä spelen Customs. Ei ole aika tulla me spelen. Häh? Aika me spelen tullut. Kuka sitä uutta päivää? Kuka sitä? Ielen tällä vuolla aika. Outti päivä mä spelemaan. Woods. Mä ahkan kohta päivä. Ei ole me spelemme Customs. Teillä kun tuo disconnecta eikö ihan. Mä tavoitan. Outti päivä tällä iktä mä spelemaan Woods. Iktä ähkäs. Eikä me iktäkin spelemme kuin mik tollenkaan. Iktä toi spelamaan ehkä. Outti päivä. Teillä mä spelemaan Woods. Ja toi päivä tämän ja teillä mä spelemaan Customs. Joo. Onko iktä mä lohken paikalle?
Mennä kun mä rahpaan CS-tinkkaan mä nohkan. Oh ja. Leikis vaikka läyssä ruhta. Joo. Skouluporkka. Oh. Så det bäst lepkin internet bakti meille. Leikis ehkä online ohpus vi. Ei. Kirjikon paraka. Mhm. Musle du sakta kähtsä Twitchin samaa tehti kielle. Joten kähtsä kielle. Näitä niin lohko. Minun lahkali. Mä oon rahpan takkaan CS-tinkkaan. Jäkkar me mätä kohti uutta mielekään. Dagliga kistor. Mä tiedän jag jäkkar drops. Jag kohti uutta drops. Mä ajattelin. Musta on 0,16 dollar. Mhm. Loading loot. Tulen tähän hätsäni. Mieli minun eikka. Läkä tuijena vai miele? Ujetna. Ja, vart vähän. Miekin sahtaa lehke. Vart vähän. Tämä ei pessi sisälläkään. Tää miele. Ne. Täältä. No joskus eikka mintystä tältä mintystä saa. Ei, täältä mä jäätin, että se vähän tinkkaat. Täältä läpi. No, mutta tältä mä jaksa eikka. Ei, täällä ei kakkatsikot. Mitä syöttö? Hä? Miu syöttö? Musta syöttö waiting for players. Ja, musta ne just Sam. Mä ois sama välttä, että mä olin tehnyt liikiluote tuulena ja. Ja. Mites mä välttämättä? Joo, mä välttämättä liikaa. Mä kävin tutusle. Musta jätti TX Victor Block. Makka luoda sakaloke. Tässä on lukit 556. Lego PS luoda borre. Joo, katsotaan vaan borjet. Det är pormust PS ja BP det pormust det visst just det har KM. Joo. Kolta vatti kuukka. Voting for player. Ai tuolla hen waiting for players. Joo. Mhm. Täällä on totsakin mun päältä. Mun olokonta läpi. Samalla ne ei tollukon. Ja kaakan reknasti. Joo te. Ja. Tämä ne kettin läppäillä containerit oikein. Joo tieppi joo. Mä nyt vaaktin, että toi kottalla. Ja mä boan tol. Temperman. Tämä boan. Joo. Ei henne! Niillä, taravaa niinku. Server connect lost. Oi. Oi. Ei, de matar reconnect vas väl det. Nako se tahkaa. Naka tämä golle tokko. Al tädellä abort. Valjata nuppia. Peilas vuota myös. Det pohtaa spelle. Henne. Oh.
Jäämmekö? Ei, mä oon taas vuorotiemme. Joku tää reconnect. Joo. Deploying henne koko laga disconnecta. Oh. Ja mä kes vaadates liigiluoda, meiltä kun olin jo Kuhtalas luodas. Me tulee vahtaan. Alak tolmai. Tuossa holma PV. Joo. Joo. Nienammalle PV. Tai nienammalle PvP. PVP, joo. Alla mekkiä nähty. Mistä ei tarvitse mekkiä nähty. Tapsai tolmat. Tuulen. Jäämmekö? Ei. Nohka luoda, pissu luoda, tuulena jo. Jäämmekö? Joo. Connectin luuttaa meidän maailme. Onko näin missä sijapan? Mä en tiedä kauna tuun. Det har varit seriöst spel. Den M2-diski är jobbat. Just med Holmgårdsspelet är varit seriöst. Illa! Hei! Tähän oli lagga vähän. Men det är Nej, tällä varit seriöst. Just tämä, millä vain kakakalla. Hei? Legus Steam-nalta, just Steam-nalta te saitte mitä. Oi, Vart jäädi visst tinkamatus nalta. Siivoita tohtori. Ei, men tuossa mä en ehkä nyt tinkkaan nalta. Steam, just se Steam vai CS vai joka. SKG, joka CS, loot drops ja tekkarit. Missä jäädi heitä kan spela. Joo. Alo. No.
Meitä takaa toppi. Halo. Nää. Tätä Olmo kuullaan tuo. Jag var inte med så att det var... Mie vasle. Nää, jag laggar gitta. Mä vågar vette molsuten uppitinkin. Joo, mitä just täällä sait kannet. Tämä kun nyt pellas käy. Joo. Ja vet du mulla noita nuppitinkoita, kun sä et spela hoftas. Vet du noita nuppitinkoita, kun sä et spela hoftas. Pahot HDD vai min HHD. Rahäisroaski. Ja lähes äsken. En ole lähes, mutta spela kaipi äänet. Jag var inte bäst som jag små spelet. Jag har datorn med lagga helt. Ei, mutta se vet kähtsä miusen alta. Mä akan tuossa joka mii. Den här Discord ja tällä spela. Ei mikä, että sillä Google Chrome vai. Oh, ja muuten vähän, kun se sakki datorilla sitten. Ja mä voin tehdä. Joo. Ainakin jadda. No, ja tiedossa se jäämään. Manna täppis käpkuli sohti. Nää kulle suomis. Täppälomista sist. Koseman, äppäkulli. Det var en tappna väl en håll mot. Så här bara bis. Kostar det lätt. Tuulen niin se on. En välten usko pittsukkulit. Let's do it. Hiskan tiedät. Heil niska redzu, okei. Tuollainen näin. Heil niskan takassa, ei.
Tuulen. Det så, det är mitä man har hiskat. Koska mä kävin solkspessat. Top muokka nokspessat. Ja warehouse tietän plohkaus tähtävällä. Muistakosta. Täällä on muus. Ehkä pirre. Kuulenko mä vois pestää, hä? Kuulenko mä tussi? Tääpä kuuli elmas. On joka kuuli pizzan, joo. Joo, halo. No. Ja leidillä holmus tuulen. Kots man näin ja peilen tää. Tämä on avauspostimme siis vaiheessa. Omasta taimaa tällä. Ja kun sähkän taattora vai jos peil, ootasti. Volstaattora. No, ja. Tahkin täällä olen tahkan kukti täällä. Kukti tahkan adressi logi minuutan. No, ja. No muhtin tarppaa näitä tahkat. Autoimmat. Mä sinne kuluu. Jaapnako? Joo, mä olin skäävän tahkan. Tuo väiti vuolti koktelu minuutta. Joo, mitä, että millä on saanut aujas pelles käyvistä. Kolpatsin level 3 logitussa kille. Kalta tohki kun level 4. Kalta tohki viekka pille. Tällä kalle tehdään. Täällä kehtin tehdään oli, mutta se tahkati skäävän se kun vuolikas level. Vai nuftaa tinkkat. Mut on mä lentoppimatchin, siis siinä velki Jaapmaan. Joko ensin otit sama toppi? Joo. Besko sisä? Iimomannen olkkos. No jaa. Sitä kai pastas. Mie nubausti sitä kai. Mandarin tekkää saftit tuolla mai. Tuo karra ja. Karra tsirkkaa salamme. Leikko tiedätkö te karaaman nää baltit? Mannaako? Joo. Kata karra tsirkkaa ja kinttelekkä vain tässä luovia. Täällä tuotta. Leikotaan. No. Yritin kähteli joskus. Karat, nää karat, semmoinen lappu siinä niin. Ja sitruuni. Kun on karat, joku tsirkkaat tollia ja luovia. Ja haakaa, me vas kähtseli täällä. Hei. Joo. Jaha. Ai niin tämä on kuhkaas meiltä kertti olle. Hei. Tämä on Meitä on jäähkä. Mä oon juuri äsken käyvis pelle mun sähtä. Voiko katsoa shoreline? Pestä ne spellat. Se vaan enemmän kadan. Joo, tämä on liivata olemaan. Ennen toppimatchin tuttumme sen. Ikkö vielä tänjäkö peessä nuks? No. Hää kohtas tää manna. Hää. Mä sille kähtelän pahti. Voi just tät moinen Jaapman. Hei. Kohon tokakan hiilaa mua. No ei kun tää lakkasi kun mahtuis lehtää. Ei kun te verkkaat sinne. 1, 2. Mitä on reknasta? Akt
tai hägga vaimmin ja visietään kokte. Oh, men EU tällä niin kuin disconnecta. Joo. Tällä kun disconnectan ja det ihmanna rohtuutta sisään, tehdään sitä no. Joo. Kokko mä takaa IFOK. No lägger sticka grizzly. Tällä lägger stora visks njältiegat. Orange njältiegat. Men jag kan då johkas kaga vadja grizzly kun alkaa rahpaspel. Lägger grizzly då faktiskt stora talkas. Vaikka tällä joku viskapere. Joo, tässä tuhaa kahtset suhti. Musille. Joo, ja. Mä verran tekkun taakaisin, kun mä tuossa tekkun verran hiilet. Tarppaako pissu? Joo, mä tarppan pissu tuolla. Ja mä kasahtaa tänne. Mä valta kulki viehkat näkun nuppia mainimia sori pissu, kun mä uusin. Ja mä muodin tuossa mun lahpen tuossa sillä valttiita. Mä jääpmen tohku vatsi saamassa tekkaahta valttiita. Voitten tuolla pitää. Koesta massit? On. Ja mä tiedän, kun sä lähtä vaatsi rohtut. Joo. Mistä ilhoidut sen olkusta tinkkaa, kun sä lähtä vaatsi rohtut. Kaako valttiin vuonna puritinkkaa? Ei mä tiedä. En kirjoita stora laukko. Tää on musta henne hastora tactical rikke. Oh, no mä hoin laukko, mä spelaan mun laukko välti ollenkin. No mä en halka laukko valttiin. Musta hussora tactical. Eikä tohke. Joo. Läks tekään rossa, että mousin bis luorat. Mikä nammalle? Mousin. LPS GZH. Läks tekään luorat. I aletaan båtivissa. Se on idresoja on ne molempitten tiitä. Koso pitse. Mulla lahpen tein näin kun monen jää. Bis luorat ei vatsi kaskaroktet. On te taipua. Bis luorat ei vatsi kaskaroktet. Tässä laina mitä vatsi roktet. No mä teet museille. Mä valttaa mennyt. Mulla on head kooppa tactical rikke. Saa tekaruksessa njändet juosti tinkkaa ja Saleva. Tarppako meikki et sä? Ei väl tarppi, tällä borra. Muit pitää vis talkas pitää taun debattara eikä tilit. Toppako se tinkkaa he kaske jauhka. Joo. Toppaki uoli muus. Ja. Kyllä tälle saihtaa. Pisseluora hirveästi. Mä muistakaan musta tuora, mä oon kabien tokko pisseluoreita. Joo. Mulla on täällä mannaamme tokko. Moin tarppi meikki tuossa vaan tuossa ei pissuja. Joo. Kossa me kalkkaimaa. Shoreline kaskapäiväikin. Shoreline kaskapäiväikin. Next. Tuossa pitää manolta maksaa. Oktampo tuha. Iti vuomain ne. No niin, tämä ei kähtää. No nää. Mennä friittauttelu jorane. Älä tättäruk joka vainet ei joka karreita. Maksa roktua siis takarreita. Mennä, täällä on ette peissä siis. Mä olen level 4 jo. No vaikka mulla on alspel, mä valtaan suojia onnemusen level 4 sotsi. Kun mä speilan. Mä level 4 pissaa, kun muhti muuttii allollo. Ja istus sille sotsi narattiin. Tällä oli se. Tällä tuossa maate pisluora mä saattuu kodde hoften luorin raddai. Ja mä tehdään kahtelle vihtolle raddhägga. Ja tuossa maate luora mä tahki häntän damage. En damage kun kahtelle vihtaa. Mä haulaa takar, mun tekar vähän tekar. No, sarva pöytä pissyy tekart. Tää mus jauhka ei viss mun serman. Ja muus näin.
Alltså, Men det är så ett datorlektor så ett spel. Kan spela. Och jag kan väl spela in mycket. Så. mun datorissa tohko niitä aika mycket. Tohko tuossa saihtaa aktafläkta muu mannen lobby. Ja, mä kajatin tätä spel. Muu mannen kuin mainos. Hei. Aina, kun mä saihtaa, mä saihtaa valjakin, mutta mä jyrt sahpalimus. Musta ei epänoin sooki. No, mä näin musta niin, mutta... Täällä on level 4. Aina, tää ei mus. Mä lähtänyt bessan sisään. Jos mä reconnectin että mä manan tohko reconnectin tohko video, että mä manan virta mannat. Aivan massa tinkket. Mutta mä saatan, että ei vaan kuitenkin insurance rukstuista disconnecta eikä kuitenkin jotke. No just tommonen siis mä manan kävi. Ei vuotta. Aina mä tilin load. Aina mitä lohkaa. Lego M700 borre. Sniper. Joo. Just du skrivit spissluuret eller borre? BPZ FMJ. Ja det verkar vara vad det är. Nej, mä olen tappaa. Mä saatte käsiä fakti, hä? No, toi meissä siis ei. No, toattu tuli noittasti mua. Shoreline, kaskapäivä. No joo. Next. Joo, tielee jo viso. Mä jahkan. Joo, next. Ja ei noittasti. Jotain. Ja, aina täällä meistä lohkaa. Joka tää purjee mielen. Kun alkaa valkeet sniper, niin snipers tällä sarveipiitä, joka pitsette, joka lakan vaiva tekkar palaa klaave, katsuuta kahpiari pitsa vaiva. Mä tällä... Mietis, että... Ne, mutta vain... Just mä piestäisin, että zohka, tuu vaiva pohta oinu hivuori, just sille mihkin ne... Amo jo virra. Joo, mä musiitaan täällä. Det pohta kun gildit, just mä olen kehtsän pistäkin aina, just pohta gildit, että vaiva pistäisi sistä. No kun mä kangan matchin saanslaakan. Mä ei täällä peissä sisään. Matching, midusla. Se loading, ja alla matching. Matching. Kom igen. Ja, Man har gästan EFT Sweden Discord och en mycket tällande serveripir. Loading loot, musta täällä. Ja muista näitä appuja, joku minti mieli. Loading. Makkaa bauna taale, voitte mä näkää. Tällä liemasti var som bara jag tilligi om jag måste spela det just lite vaina. Joo, kuto tillegi. Shoreline. Joo, Shoreline. Ja. Wait, that was waiting for players get. Juurheite, musta loading loot. Ja, ja. 70% tältä lähetä valmis. Reload, escape. Jenne täällä. Tietolle, mitte verran. Shoreline. Joku taas tuoraa paana. Ja det var det stora storemus mikä on tässä just tämän.
Tässä henne tällä stora. Tiekka ja spawn location. Tässä haluaa huijolo täällä. Näitä paljon kaskekkaa stora hotella. Joo. Mas niin mä tein, mä kallis 3 suhtilan jo. Aha. Enemmän stora. Mutta kun mä en saa tuolla taikun pissyä, kun Niin. sähtäkö ei saa, lää muhtien somaan, niin No scope. Pannaako take? Musta lähtekää mennä jo. awaiting season start. Hä? Musta season session Session. start. Session start. Musta Muin kaskekkara vainankin. se SES. No joo, mä mietin meidän, muu sillä kaskekka, muu niin kuin kaskekkara vainaan muu. Se kun on spell. Iko? Mm. Du tarkon A, du bere No, awaiting session start, joo. rautti ottaa ping. Täällä nittimanai. Sillä neirpä ping. Lekutus kähti täällä Suomessa. Ja täällä nohka kähtsi olla. Aha. Mä en tiedä, il samaa kähtsi, kun ei toimu. Tämä on deploying. Äki reknästi tämä hommet. Kom igen nu, sisa det gör han på. Han mer aski. Alltså skoja, kyllä musta vaan slaggan kittaa. Vart vähän. Täällä hyvä snubba. Kehtsen kun Amerikan. Joo, ja mä takkaan päihkärikaan, mä olen kaskoa inte. Vai ennen kuin tähmän. Ohjaa. Annan tokkohta pistää sitä vuodet ihan enemmän. Riekaa ahko ties. Lego må reka. Ei Matti. Itä vi hoidon ties äsken. Äsken läts. Mä en häällä vasta disconnecta. Oh. Haluan istui tarppimikkiä näin, hykkämikkiä näin. Yes. Pesko sisään. Mitä? Meitä lohkaa. Server lost. Server connect lost. Ja. Jag har varit hållit diski installerat. Den avinstallera kodde. Iso että kodde med Fortnite. Kui. Tämä on version avinstallera. Alltså huffa. Ja no mä kun speilan. Ikan näkyy kehteli spella kohtas. Mun hikta toimii. Mä en tiedä, mä en niin toimii. Ja äsken tonne toimivuori. Oh. Ja, alla saa, niin sitä saadaan vielä näin meistä. Ja, apko kun oli sohti äsken lätsi. Okei, hoin. Mä kähtsin täällä sportsi. Reconnecta toimimaan mitä. Joo. Oloin on muassa.
kuulnud, että sä tinkkaat. Ei mä teivin jalka vaiva. Ofta riippuu. Jag måste nog ha kameran så det blir bättre. Jag vet inte, jag vet alla man då stått upp. Kosa maailmaa, kun kosa kuulut, läikki jos sä pitää. Täällä. Malti se tinkka. Jatki. Ja niin, ei. Tuulen. Ei vielä vihtelu, kaveli. Kosemana ei holme. Taas on pissivaltit magasiinit. Mistä mun on tuonne muistaa? Vajatu tänne taakka. Eikä millään. Kofti ja sitten liikkaa. Entäs jäämiä veettä? Mä koitan se veettä. Nää tehdään aina, kun mä vietän piltää läppää. Säihtäkää vainit. Mä täppeillä haluan, mutta... Jätiholmista voi piestä. Piestä. Eli piestä. Äkki vois laggita. Tuulen on tihtur.
Ja ma too peal teil halum, jumal pers. Sa soit leihkast leihketab. Ja halo. Nää tää lihatsi mikki jätnällä. Just täällä ohtsa malumit. Tää on ehkä kullen pissa, hä? Taas moinu sun mainus. Kun sä mä näitä, mä kalin tiedä. Sä et pähtänyt. Ei käydä klikki. Ehkä ne jonnas. Läkä tää padsen vuoretin. Tää on padsen korva. Vertti korvan alta vuoretin. Tässä on vertti. Naapurissa otsikotti tihtoru taima. Hei. Ei muista tämä. Saita bara sotsi lehket. Mumma takan käy. Tiimmo sä tarpite tinkkaakin. Tuulen. Koista muusta sanomaan. Täällä. Kanssa solait. No soi. Niin. No. Tämä PC:n sisään. Speili vai? Joo, mä jahkan. Kouru vähän lakkaamaan. On vaan jää. Tuulen. Mä oon kuullut tuo vihkoutu mulke spawn. Moin. Oja. Olet tuolla lehtoppal? Häh? Joo. Aha. No vaan täällä tuuvedset. Joo. Tsehkä, vielä saa pestä sitä. Vaan tuuvedset. Ja lehtoppal. Täältä on. Kato laggaa vähän. Teitä meikkä. Mä velhän juurta pautti vuodelta. Ohta pestäkä, huijuna pestäkä sistä. Jaha, vorte vähän. Tuulen. No muus vastaat programmalla taravan. Ite. Onnelmanna visuhi, hei. Yeah. Joka meitä ei nagu muuten ihtul parakat. Mä vartmas vielä tiedäkö. Joka meitä ei miillä, meitä ei nagu, meitä maailman täppä tsah, mun joka tsahkan täppä. Ja kun mihkin alla täppä. Tuulena ja mä en tänään alkki parakat. Ot.
Altu aina mihin lohkaa. Ja laggaako tuulen. Joo. Mä en tannut tahkaa. Hä? En velhe me tuolla. Jaa, mä voin tulossa. Mulla tuu pissa maka palksti. Lakus pissa ollegi. Jaa, no mä mani vedset. Toppa lohta pistä sistä. Tää mä otan poen vielä kuluokko muu. Joo. Jaa. Bara päiviä. Valtiek tää palolta pissa. Meillä on koe. Kullu hui hei. No kulla mo porhi. Joo, koslet mikrofonia pitää. Täällä kulla kodal. Joo. Tästä kalkapuissa oli ehkä just kostella. Jaka, mutta mikä juttu tuli täpiästä, siinä täpiästä. Täällä. Joku suora. Joo, ottaa mun palaksen tässä mun vallahi. Tuolla. Mun pissa vuolta luoda rulli, kanni. Eipä ehkä, se on valmuu. Tuotteet ne meidän kähtsä. Ei toka kähtä, se on mikään kähtä. Val. Ne tämä poan. Aha. Tuulen tähän taima, hei. Mä annan tää 5 veteä. Äppelyrossalas. Joo, mä kan lapsista. Joo, Я служивый! Tämä peisan luuttaa. joo. Täällä on Rossalas täällä. Kehtsältä. Lekkas maksamaan stinkka. Joudun loppuun vähän laggaa. Ja on hirveän lagga, museet manni. Eli en oo klit hakkautus. Joo, ja mä... Ja ihainen vähän FPS, kun mä käyn FPS. Joku tää teiko rauttana vainata. Joku tää Joo. teiko. Ei mä- Säisti typ. Joo. Makkaroilla kahti makkapuusta avatella krona numerot. Rona ja Roksa joskus. Tiedätkö kutsumus konsolpuolella? Tai millä Escape puolella? Escape ja Tab kaskan, tiedätkö? Escape. Otti vähän. Escape ja Tab kaskan, kun täällä FPS-akta. FPS kaska akta. Det var innan för FPS. Escape ja Tab kaskan. Makka escape. ESC. Det var inte det Ja. Escape förkortning. Ja tab koskaan. Ja tom tiedätinen joo. Ja täällä unopuussa on täällä FPS, kuota kaskaa ja numerakta. Ja sättä mikä on jättänyt tää. Me ei sättä mihkikin. Ei sättä mikä, kun mä tuolla sistä. Akka tiedät, että voi sähtet sällit. Ja kalpaa mikä. Ja nämä on settings. Vuotta täällä vähän. Joo, settings. Ja mä näet controls. Joo, controls ja Mä näet ketun valiomusi console. Kehtsät. console. Joo, mä pian tuo. Tässä tässä Escape ja Tab kaskipia. Ja. Ja tiedät, että ja te saala FPS-akta. Eikä aika päin alki täällä. Kohta Joo. täällä stora bokstäver kun F. Uno bokstavin FPS. FPS. Koska akta. Ja enter.
Ja tehdä vasta konsolilla voi näyttää piirtää. FPS, FPS. Katkele borra. Tää tohka. No kun luuttamista täällä on. Joo, jag upplever mycket på han. Jag till upplever väsko, det lanjan kosti holman jäämi. Dopplet tinkat. Tunni, just tunni. Veskosista. Joo. Tiemmille grissle. Joo. Tämä ei mulle oikein kostolee. Mä kun puhut housussa, onko mä vihkan kurua kuuli? Mä oon kuhkaas tuolla mannaa tohkote. Alkuuhka olkapelle ja itse. Vannaako muu? Joo, täällä mä olen. Joo, mä näillä täppä. Täpsä oli tolmu leikki, vai tiedä. No, tolmu koddaan tie keski. Kuokki tolmu. Antaa viso. Joo, täällä läk tolmu ei mun valta, niin stil mutinkat ei kanna valti. Oi mahti viehkuuttuha. Joo, tää poi, mä täp nu lahkaa vaaditsi. Täällä läk tolmu ei vielä alkos mut juttuun. Oi kuuttu tuolla. Kako mä kähtsä? Ai saa. Okei. Päivä sotteli purre. Tiemo. Osataan. No eikä tiedä käy. Tää kuukalta kuulemma kuulimin. Omauttaa, että on kaunan tullut piestä. Kalta mana ja täällä mani Vertti. Jäämikalta. Vai immakalta jäivän, hä? Tehti jäämällä pistä siis. Ei. Oho, mä käyn noista vielä kouppaita mä puhuan. Kostu manna mä puhuan. Roddaraikke. Mä tiedän mä vainaan. Teko siellä manna tää homma. Kaarekin manna jos. Iksä hoin. Tiedätkö me RTT:llä? Ei me jääkään tällä joka samsalainen server-homma. Ja maatitu. Rössäläs. Koppel. Toppale sist. Vät tuossa olks pelle uussa tuossa. Olko pelle uussa vät? Tuo pelle mä näin olks pelle. Nu pelle olks pelle. Tiedätkö pääsä olko pelle birra vedjät? Tässä saattaa liekka alimu saada, mä en tiedä. Kun manna birra taiko? Joo, vatsa teet olko peltä. Aini. Ja hiljalleen täppäältä sitä vais rössälet. Joo. Saan sahta ja man. Joo, mä oon päähtänyt. Mä luuttaa sitä. Joo. Täällä on sotti, jos täällä välttämättä sähkö laukki. Teekö se laukki? Näpp. Täällä on täppäinen loktolla mä jäämä. Nippikali tarppa välttämättä tänne takana. Ei. Tuo valtaan tiellä purre. Purre sai tiikis. Jos vähän johtelevan ahpa luuttaa, niin pitääkö luoput?
Ei nukuhkaa vielä. Taka lohpako alkaa vahpata tietää, että mä tällä arvotinkkat. Alkaa vahpata tietää, että me ei valti ja me ei kanna valti. Vaikka ammu. Takun lytopits. Joo, nää, kostella täällä. Vai alkaa tällä luuttaa maailmassa. Joo, kato. Ei talakkai. Nehte. Ei. Henne. Meittäkää. Ja mutta pärjää talakkai vähän. Noin. Tää pitää olla tussi hennestä. Täällä me. Valtiekki. Okay, we got bears. Now we got goddamn scabs. Check him. Teillä sitä sotsi. Alta soijee vielä auki, täytyy dinkkai tohon. Ja mun se tunnis känkkää. Niitä joudun saa toki taakavis, mutta Ja, no kampaan tuu viehki, mä tiedän meitä on vaikka palksti, meitä valtit. tuossa vaiheessa saakka. Voi kooppa kalvertu että meiltä saas latse. Just mä sliuken tiedä. Lekko bitsikö tahka osa tehty vietäis kooppai? Joo. No täts tuu kooppai palkstit. No bitsi tee kooppain alla. Koileko semmoinen vielä lämmin? Joo. Niitä talmoslivissä ninkka. Mä jahkaan se ninkka. Nää. Nää alkeet täällä, musta tunnis kenkkät. Tielakta, tiellä ja tiellä. Piaukku pahti tehdä tinkkeet. Vaikka mä varten niitä ei tolo mienammalle. Täällä alkaa siedä toppata. Joo, den tinkkene on lään harva. Teillä bitcoinille pensuhti tuo harva voi souttaa terapisti vouttaa. No kun se on bitcoinilla pois tiellä. Se on kato kun pahti. Näistä tieduksessa. Ne joku juoset. Teillä on vielä sillä on larva. Nuku käy sähkö tinkkaa ilman tunnin, nuku käy sähkö tohko. USB ja kokti tikkaa tinkkaa. Ja se ruuhta toppa. Mä en olla ruhtus. Joka njäljä. Mä en kähtänä vai vulkata. Nää rats vähän välään ruutuun. Mä en kähiskaa, mä pesäkä polks. Ruudun vielä njältuhaa. Ottaa PB-solkuksella. Näitä viektaa knuppelle. Tiepillä vantsaa sitä, mutta PB-solks. Jotsi, että mä äiti tuohkaan jotsti. Eikä tapella äiti. Mutta mä en toppo olo, mun tolle bensiinstaasuunna. Ja kun te tuohtolla mä vois käydä. Rassalas. Ats luuttaa johteli sen olemaan. Joo, niin huolella kaskua. Tuopa bensiinstaasuunna nuppea tälle tievää, toppilaa ihan aalo olemaan lehkeä. Olemaan niin ei vaivsut. Ei saaka mennä. Istulut, tuuti etä tinkkei pitää tahko, sitä ehkä tei palksti hiirtä, teka pohtrukut. Moinen pitän tiedä, mutta teillä muu jälmä. Oi. Kato mä puhuan. Kosella mannaan. No on tää, saattu kattien viehkämä. Tämmönen mannaan tiehkää tievai. Jotsti voi tehdä. Mulla se pissui täppä.
Din TV alla toi. Ei, mä olen ofta bästa sist. Kuuluuko muu? Joo, vaat sun med. Tuli taas. Ja vielä. Kulli kapp mistä viehkäämme. Näin. Koska mä kakka vuodet ei koi, niin. Terapist. Tofter. Ja mä en kuule spatkan, että tu jätnän hirveän. No joo, toudu vähän laggaa. Mä oon ollut maksaa. Mä tiedän, että tässä vaat sitten bensuotti tuohon. Pisan. Pisan. What's up, Atomic? Antakas Simo Vainen. Nyt sen kähtsemme hitsää tinkkai täppä. Jolla henkui kohtsemme, josta vaan henkeä istui ilki ärkän mannat. Tämä mennei iskämällä käppää olmus. Ja mulle käppä hallimus hauta. Tämä saattaa plehki. Mutta pynnelle. Ja oppala on jaurakatta ja viekto kuuli. Täällä alja tinka, iska tän. Tätä arvo tinkka lehki. Kammo kulle neske jaurakatta. Mä viekani pisluore kun jaurakatta ei tiedä. Minulla jaurakatta kuuli. Mä kuulen toppille pisluoret. Koska talman. Jaurakatta kuuli se vihkin jolka. Raikke. Joo. Tää plan sullu upp, saita lehti sullun alta holmus. Joka puolella. Mä puhun tapludde raikke. Tämä on viekan. Okei. Ota Joo. pahta. Pisu ties. Tällä tuoppa tokoulun, kun sama paaksen paakkunansa. Mä luulen tälle tuoppin jolaka. Joo. Onko mä en taas johki vai? Ei tässä liikin paukkuna se voin olla. Äämoja, men hen. Itäkämi. Mä koitan ohtalamaan. Ohtalamaan voi koittaa. Hen, kun mä jaa. Älä tussi. Isi tarp saarni, jotka saarna. Shh. Tässä jätnä mitä alas veti ähtä.
Mä koitin Nä. Oh ja. Det är så light bleed, men jag kan det heavy bleed. Uff. Godna kokta. Borre kotokotteri. Ehkä täytit. Kottikopse. Kottikopse. Mhm. Jos olisi liivikin poppeja. Minä ei toimi. Niin. Tai mä heijähtän joka serveristä. Jokalle serverissa. Voin lissukakan pohti. Mistä ei jäivän, tuo litsukakan velle. Se on liivikin bombi juuri bussi sisä, kun sama tohti. Musta ennen bormun tuossa valti tämän granaatti. Musta minä tuossa bormus valti tämän granaatti. Mä koin mieltä tehtinkään. Tietenkin koin niin. Nej, borre. Aina täällä, kun maakkaan tahka täppä. Aliena make. Mä en tiedä kullanko mä meikki. Joten kullan joku, mä en tiedä. FPS kuokkite borre. Mei. FPS kuokkite, kun mannaa kuokkite. Meni yön takalla tahkaa. Ei täppä. Ja se AVS niin. Minä mieleen millaiselle näin. AVS tätä sötsi. Kan vågat lite. Delete Raptors, delete Google kan Joo. Näistä USB-tinkkakin sakalla kauuteen. Alla taas, ja det så du satte mycket där och jämt. Då skulle det hela found in raid. Det mycket tahkat in. Akta questamassa darpat. Jaha. Mä luovutan näitä kuhtitinkkoja.
koine. Rafti suhti tuhamusletal. Mhm. Tuulen tästä pissä. Laatako niippi uhooti veiktaahka kuteikko meikkä. Sähtät tykkää tradinga tahkia saada. Armor class vihtaborre. Joo. Naakta tahpa sama lenkille käytitä. Kahtseen yhteyden, mutta nää Tetris-spellet. Muista mulla on. Musle akta takkar. Tinka me modjun tuus. Mulla on takkarana joustavaltaan olkus. Mhm. Musle kuokse takkara. Tal. Missä sähtän mun pisso päälleks tiirt. Kahtse minuuttia vielä. Valgear kolkkus. Joo, ja. Vois pellete skääve. Otan. Kopeis olkkus. Eikä muista tää pismin kakka, et se lehkit. Tästä purjetinkat. Vaisot seliborra. Tekkaamuslee. Tuli min tarpe. Niin, mä en kyllä palksta. Nuppi olema mä koitin tiedä kätevänä lajoissa. Kostaa valle kostoli. Tää oli appi just. Tahtin se vaiva. Tuulen tein pissa. Makka bitsu teikko nää. Katsotaan valporia pissa. Mulla on lauhkat. Meitä kohta mitä vattua katsalt saatit. Teemoin kyllä valtit. Enkä tän tuut täägimoin kyllä valtit silmäkkä karvaa. Mutta eikä. Joo. Sohpaka tahkossa ei.
Nyt on lähtee tactical rigsit. Joo. Tänä lomainen. Juos tuon vielä vältit. Miettä autokana mä liikutaan tee ZB 014. Tiekos Niin. veiskama näin. Joo. Mä kun oassi takkara kurre. Jos tarpeen. Mä säästyy säälet. Joo, mä vielä sanoks vihtoin uhtava. Tää vaan leijut, että mä saatan. Tää on saamistika tinkamassa pizza tei. Tikkamana nukuna lauhka, hujuna lauhka. Täällä saadaan olla. No, ne ei lohkit. Tää on saamistika tinkamassa pizza, vissä sautakin. Joo, kauan, mutta on tiudasta. Voimme säästä tactical rigs, kun se blir tinkit. Jäi olla mumma koddana. Joo. Muista se on pahtsen vaiva, ellei vielä vihta lohkita. Jopa sitä kittiä viehkaamme. Kun sä et spela ohta skäävuota, kun heitä. Post mä spela makka banan. Ootala laupala. Mä olen vielä vähän ollen mennyt eikä. Makka tolle. Joo, täytyy tikkas. Ehkä mä tinkkai huoit sähkät. Mahtaa mus vuote täppä. Ja vi saat tunnin on huiloa tinkka. Just, tänne musta ärgittää, että himus mihkä vuotit. Verta vuote, kun ulke. Aina kun voi ismai bes heikkän, onko sitä lähti tinkkaat sähkät. No. Tinkähtää. Kakko mä vuotin. Tiitarpini tahtani mitään. Tarp saarna se maikka kun vuota. Tokko tinkkaat. Ja musa oli kyllä saatu bissona ja pohtolauhkan ja just.
Muualta leikkiä. No, täältä kuorren. Ne ulkalla. No, tämä kulkee. Vaikka vissussa. Täällä lagan. OK, typ. Inte Nej. No me mulla Factory bästa spelet. Välttämättä mille 3 päivät. 15. No, mä ei spela. Ino ittas mun. Ja otta. Mä haluan talpeitse sisään. No tietenkin. Ne. Ai se hauladus ne vai niin? Miten? Kato haula. Mä näen mitä sä et se puolet. Jaha. Mitä kärkätä mulla ei pohtit. Kostole. Tiellä kulli. Täällä mulla. Kostolle. Ja tiellä. Tiellä mun jännä. Mä poukastan. Vai boksi kulli. Täällä. Tiellä. Joo. Joo. Mä oon välttänyt tää. Mä oon tää. Tala. Shesta. Tiellä on kasko. Paha paatsalla kun on kasko. Joulou. Täältä teetu saamekilli. Koso on Täällä on täpsistä. Mannako tää kun siis se taussan? Joo. Ja tiellä. Kulli holm viehkam. Padjen. Mannako rahpon pajas? Joo. Mä oon pajas. Keitin päin mussi. Tää on tupatsilis. Kuulu, pisan. Pisan. Kuultele, kostele täplee. Tää läp just. Pak tolmus. Akka bissus. Samlakan haular komusia. Нормально, живем, пацаны. Läpsis, mä jääkään läpsistä ja... Läppe, Moi. korridor. Joku tieto. Moin nyt, kosti. Just aina se on paats. Kotti muu. Makkabisson. Aina Makkabisson se kotiin mo. Mä en tiedä. Mä kohta ei suu. Mä jaks käydä toi vain. PM-sen kun vain makka luoteen tää kotiin. Ja sähtää tää arviitti Makkabissa sille. Vähän kukkille spellan tää akka mahtivis pisluoreita. Ja just. Aika hienoin ne toi hienoin ne pissuit. Joo. Mennäkö häihti? No, mä käyn kähti rohtelupeissä aluksi juosat.
maasta. Ei mä koitettiin. Kauan man kähtis pelaa. Menar man det med customer battles miele. Sitten mä koitettiin. PVP. Interchange. Joo. Nää, mä saat kähtsärit. Alla vattiskam, kun mä saat kähtsärit. Maksamme me muuten valtaan. Tokka unoa. Palluna. Backpackia tarvinnut storra. Kakko mä tuossa bitten alla armora. Level 50 armora. Nej, mä tiedän. Täällä on se spel. Täkä kun meihkystä täällä jaukka. Mä ei vaan se bitten alla tapel. Aika valtaan suri lauhkon niin. Kabissu mä valtaan. Vaikka mä valtaan AK. Ja värtä listalti, että tehtiin pissyä makkari valtaa. Luori. Musta semmosia Itä tarvitse muistella, jos meitä takata niin myysin, kun se on vielä myysiä. Vedeät. Nohke tollar ruruet. Ottakaa ngawasti tekkaa luorai. Akka luori. Täällä vaihtaa täältä ole teitä luorai. Teemmä pistuulko valtaa vai? I haft AK. No, joka on valmis. Luotte vähän. Mikä tämmöistä suottipissu magasiina kuhtulugiluora taalahkasa. Eikö tarpmeikkiä? Ei ole tarpeita. Joku juhkoon ja porroon ja... Juhkormoinen hoitten porran. Lunchbox. Omana koita kuoritit. Kato pouhat. Joo. Äkältä tohkatel. Jahkan. Tohkata mä pouhan. Mieli baana ei tee boje. Interchange, tän ämmälä. Joo. Next. Pian visu. Voin oittain tuo. Joo, nää, täälläkin.
Taka tuo mitahka. Mä tää pessikö mä ehkä sisään. Yhden loading näin. Oo, Minusta. matching. Kosta allt. Loading loot. Mhm. Tode. Waiting session start. Täällä WhatsApp käydä mun voi waiting session start mun äsken vai enää te outo. Get ready, nastus. Hyvä. Ja. Awaiting system start. Mhm. Mä laitan tuo vuoden tässä. Get solmuvuon. Mhm. Kalle sekunti. 0. Aha, näitä mä kyllä pääsin tekemään sen mäikki. Kolla tiellä. Näitä on muu. Sistä paljon. Vähällä. Joo. Tuossa tulee. Täällä. Outskin julkauksia. Joo. Johteli viekka tiekki, johteli. Nej, men det kan nortabelle. Det. Logi FS. Logi. Joo. Eller interchange. Joo, laggaa hirveästi. Joo, mä tiedän. Kalle FPS tällä. 16 blå. Meillä ei interchange. Täällä ei KIB ollut. Alla vatsa pisan. Hän tässä lähi holmu pohti viekaa. Tässä pohti reka ei tuohko kuuli. Tätä ei puhtu. Kullunkit. Ja tuli kanna spela tää. Kalle FPS. Vittologi. Ja ne kähtä viekka. Kähtä liikalle kähtä pirra. Joo. Mä kehtin vähän laggaa päälle. Ja, no tuuta. Kähtä te muutu. Kohta tulee tullut. Patsin. Pajas viikän rahpui. Joo. Tappele. Rossavatsa. Ajami. Kohta tulee. Tää paini mun lampunalta.
Olkspel, kun bara raappa vähän monta polkspeltä. Kostolehti. Inte mä olen nähty rahpan, vaan vedin. Kun vaan pajaasti vielä kahden kurua pelleen. Täällä on aina kuin lamppu, kun tuuka. Aina kuin lamppua. Joo, täällä on muu lamppu. Mua takana. Täällä on uikuks. Tuolleks päältä uikuks koridori, että sä et ollut mun snipe, vai tiedät, jotka kaskitut yhdessä. Mun se lauhkan tinkamassa kokti 3000 tuo harvo. Sam lahkouttu mun kehtistä. Niin mun lauhka. Mun lauhkan. Iitu. Muu. Mun kehtistä muu. Ei mun etsää, mä aina valtan. Luuttaan joka. Jaha. Mun sille nyt tekal. Tuule miten pauhki. Täpä ollut mun. Tämä näin, kosamani. Ajami. Muinte mieleen. Passa kotteessa. Täällä. Ei rosseles. Saalti tinkkai saada. Joo, mä valttaa ehkä tuoru vähän hennetä rakkaa. Joo, tuli viehkaamme. Vieka hofte sämsäjien. Joku oli kärkän. Ja voitte täällä vähän lakkaa ja äsken. Mä en vielä kärkään. Tuli vaan kasko tässä, voi tiedät. Joo. Joo. Ahori valkoista tää peli mutta eikö hyvä kullu. Mä ihkä raapoi vuulus ja tää peli on hui vaarallista. Sä ehtä jäämit, voi tiedä, tää peli oli mun sauta. Mä loin. Sä lähdät ruokkuria kai. Teitä pelle. Mitä mun seltä sauta, kun mä kaikki tiekki. Ei tap. Mulla kohti sämlaakaan pisviikki mun oppipissä ne sikkito. No ja. Ja il tap. No ja. Tap lai luuttele ehkä varten. Keesvistä lai peyttiin oltiin. Tappe. Tappe tak redsyjä. Tällä on uhka mun valta. Okei, sen te jakka. Mä nekään talkas viesku. Ja oplettu kui tunn talkasta. Saalet. Täällä väkähtsä. Tuo. Tääkö siis täppä ollut, mutta tiihtämällä läppä. Meitä no teettää sit. En mä jättää, mä puhutaan klubittaa. No mä en tehdä pahtsvaks tak. Ja mä voin tiedä. Päivissä, jos visää lagga joo. Eikä mitä mä kalin menemään pahtsvaks.
Osa manna tuolla. Täällä mä olen. Täpnällä talkkas väskö säällä. Käsitän purikin. Täällä. Täppiltä on ollut valjaska täp. Kostelee. Täällä on. No se on valmu. Tääpä on sitä ei ollut mahuttu täp. Ei ne vaan rossalet sekin. Te tiedätte tällä kuorissa. Joo, vallukuorus täp. Ne kun tää tappata peis. Muu sieltä saada, kato kun spesialks. Tappelu tinkkat. Ja tarvotinkka lehki. Täällä kestin tiihtorin säht lehkit tehty USB-tinkkat. Toinenkin USB-tinkka. Toinen teka huijuna USB. Mannaako taattorana johtaa? Joo. Täällä taattorissa aika kittalehki tseekka USB. Tänne mennään välti. Itse USB-tinkka hiimana liikkalläkin. Kerikko. Joo. No ja kuorus. Läps. Ai täällä on jäänyt rabas. Lieha kurssi. Kuuluu ilman mitään. Tää prossalat. Meillä on välttii sun tinkka. Tiellä. Vart, joo. Mä niin, allutta. Koppil tälle. Jäämi. Jaksaa tankuttaa. Katsotaanko minä vielä katitsa? Joo. Kähtsä mä. Jap, mihkä mä saarava. Luutteettekö te olemaan Miami? Ei. Omana luuttaamaan. Joo. Mä droppaan meitä saako. Mistä olette tahkoon se pitää, näkö sä et kuolleet? Joo, mulla on pizzan. Aha. Mä laulamaan niiden mikkikä. Aha. Välti ehkä kuuli, kuuluuko mu? Kuuluuko mu? Mua pahtsin täppä. Kos tulee, eikä päätäkti vielä. Joku tappoi, kos tulee, joku tappoi, ne tiedä. Toki on olmus.
Ei tähi rössäläs. Täällä olmuska mun rössäläs. Voinko pohtimme? Ei. Tiedätkö tässä mennään pähtsyys lämpö? Havattis teivoti. Osikti, kun tehtä ei. Kolks, läpi lisää mihki. Jaa. Hyvä, liepelin mihki. Tiedätkö siinä maikin peis? Ja musta lihtsalt souttuu, vaan nyt välillä meiltä. Valuuttas on Man. talasesta tai kukasta. Ja. Jääp tää, puhun tää nuhirumi. Mä oon junkin grafiikkoorsta, tässä kun 3 suotti tuo arvo. Eikö nuo paatassa? Näin samaa tihtis. Tää joka paikka, mistä secret stash, ei voi tehdä. Matala. Nekkar, teko tiedä kosta, nekkar tiedä ihan aljettiin, nekkar aljettu kun farpal tiedä me takti tuggut. Mä tiedä makkaa kosmille, mä siitä tuo ohtsut. Ja mun ei mä tiedä kast. Ei mä inte makkaa. Shoreline, näkään shoreline meille, joo. Takaa niin miettää. Oin peesa patten. Kato peesää vatse. Vai vieka. On tää tullut maikin laatu. Finja traktor. Kokko monen pahti tekki. Ja kaapu. Aika semmoinen juhlika pahti. Pinja lastipiila. Aika näin semmoinen tän rikkuseimanna aina. Häh? Tässä on semmoinen rikkusei pahti. Esko pahti, esko tuu kuului. Esko löytyy teemme top sista, mä päällä. Tiedä kosma leihmaa aikan päätä sit. Mä päätän lahtaa ja toinen joppe tutuokien noin ja luoda pahkia tohku tutuokkaini. Nyt sahtaan tuu kotti. Ja. Ootte mennä mun grafiikkorta vuoteen ja tämä ulkkana. Joo. Orkan päälle kähtä mutin keissivisotoksissa. 4 käyvä mä kotten. Mä ei oo aina olemaan johtakä. Valkuors. Ehkä joka serverikku, niin vähän on joka lehkemä. Ei lauko äsken nagors lehket. Saittelin mä goftis. Ei mä jääkä lauta, ei lauko äsken nagors lehket. Laavalla kun hunnimu saktoimus lehke. Nyt mä olisin sähti oppen luutta. Nyt se sähti vaan ei kun mä voin tenkää. Jaa, niin mä tältä formus tinkkaa, että nää. Etikö mä valtan. Toi takia kun me ihkoin kun siltä flea market. Tein vaikka kohti johti vihtartua, mä ois siitä arvoin grafiikkoista. Vihtelo tuha. Kohti johti vihtartua. Kun sillä flea market takia kun me ihkä. Kun tinkkaa kun leftämältä. No muiskoit lassu pissu. Mä oon näilöltä pissun. No, mä kyllä Mä mokin laa vaasti pissuit.
Ja mä lohpanna stream. Mä sakta kehtsä, mä indi kielellä, eli tokille kehtsä mä kielellä. Ei ole mun jaa. Ja, mä indi kielellä. Kehtsä mä kyllä. Kiito. Kille kehtsä.